Teillä. Päätuomari Tarmo Hämäläinen, mitä kilpailijat tekevät juuri nyt? Tällä hetkellä näyttäisi, että valmiiksi maalattu sisäovi, niin se emäntä onkin halunnut vaihtaa sen sävyn. Se pitää valmistella sitten sitä uuden maalin niin kuin maalaamiseen, pitää hioa, teräs maalattu tuommoinen ovi. Osa on just päässyt saanut niin kuin kyproklevyjen kulmat, nurkat nauhoitettua ja tämmöistä ositus. Tasotusta. Sisätyöt on menossa. Ensimmäinen on lähtenyt jo sokkelia pohja käsittelemään. Tässähän on monia työtehtäviä, ulkomaalausta, sisämaalausta ja perusmaalajien maalausalan töitä. Mitä sä tarkkailet tässä suorituksessa? Monia asioita. Tietysti nykyään tämä turvallisuus on, työturvallisuus on tärkeä asia. Että on kypärät ja suojavälineet, suojalasit, hanskat, turvakengät. Sitten tietysti se varsinainen työ, että tehdään oikeassa järjestyksessä, ottaa huomioon mitä tavaraa, vaikka tasoiten laasti, tasoiten massa, vaikka Presto J, mitä meillä on tarjolla, niin että se on niin kuin kuivuu ja sitten jääkö sinne ilmakuplia jonnekin nauhan väliin esimerkiksi. Sitten tänään on, tulee tuommoinen perusseinän maalaus, siinä on pyydetty määrätty rajaus 30 milliin. Onko se 30 millissä, onko se miten suora, onko se ehjä, onko se hyvän näköinen, että voit myydä sen asiakkaalle. Esimerkiksi tämmöisiä asioita. Mikä on sitten tämän maalaus- ja tapetointipisteen finaalitehtävä? No, finaalitehtävä on osittain perus julkisivun maalaus, omakotitalon maalaus, huopakatto, vuorilaudotus ja sitten sokkeli. Ja siinä on sitten, tämä on tavallaan ikään kuin kadun varsi. Uusi kohdetta tulossa ja siellä on 3 värivaihtoehtoa annettu ja sitten jokainen kilpailija saa sen, mikä kyseisen asukkaan, talon asukas on toivonut näistä 3. Sitten pitää työmaavarastosta hakea ne oikeat tavarat, oikeat sävyt oikeaan järjestykseen. Sitten pitää tietää tuoteselosteen mukaan, purkin etiketin mukaan, että minkälainen pohjakäsittely tarvitaan mihinkin alustaan, koska osa on jo valmiiksi vähän osa pohjakäsitelty, osa on ihan käsittelemätöntä. Kaikki pitää ottaa huomioon. Sitten mennään tuonne sisälle. Niin siellä normaali kyproklevytystä, nauhoitusta tehdään sinne. Ja sitten tosiaan se ovenmaalaus, sitten seinänmaalausta ja tapetointia. Ja siinä on kaikki tämmöiset, puhutaan maalausalan niin kuin yleissäädöksistä, maalausryllistä, niin että ne toteutuu. Etukäteen on toki annettu se ohjeistus moneen kertaan ja sitten kirjallisena vielä. Että. Kuinka kauan tämmöinen suoritus sitten kestää? No, tämä meidän kilpailutehtävä on se täydet 20 tuntia, mitä on mahdollista. Et joka päivä tulee jotakin niin kuin arvioitavaa. Meillä on 3 tuomaritiimiä ja tänään on just, että nauhoitus katsotaan, ovien pohjan töitä katsotaan tänään ja sitten miten lähtee nämä muut työt etenemään. Että koska tänään pitää jotakin tehdä jokaisessa seinässä. Mikä tässä tehtävässä on vaikeaa? No ehkä se vaikeinta on se saada ne rajat täsmälleen siistiksi, hyväksi, niin että tarkka asiakas sen niin kuin hyväksyy. Ja tuomarit edustavat niitä tarkkoja asiakkaita, että kun maksetaan 500 000 kämpästä, niin se pitäisi oikeasti olla sitten sen arvoinen, rahan arvoinen. Ja tietysti arvioidaan myös sitä, että se on teknisesti niin kuin hyvä. Visuaalisesti tietysti rajat on kohdallaan, mutta sitten se, että onko vaikka pohjakäsittely jossakin kohdassa tehty, vai onko oikaistu jossakin työvaiheessa. Tuomarit seuraa tämmöisiä asioita. Ja sitten, että onko yleissiisteyttä ja näitä työturvallisuutta, mikä olikin jo esillä. Että. Millaista kisaa sä odotat? No mä odotan, että tämä on varsin tasainen ja tiukka ja sitten semmoista niin kuin hermojen hallintaa. Tosin nämä kilpailijathan ovat jo käyneet semmoisen semifinaalin, ehkä omassa koulussaan semmoisen tämmöisen niin kuin esikarsinnan. Ja he ovat tottuneet, että porukkaa on katsomassa. Ja näistähän sitten lähtee maajoukkueen valmennukseen 3 parasta tyyliin. Ja sitten kaikki tasot, vaatimukset nousee. Ja sitten pääsee edustamaan kansainvälisissä kisoissa Suomea, että se on hieno mahdollisuus ainakin. Kiitos haastattelustasi, Tarmo Hämäläinen.
Tervetuloa takaisin studioon. Täällä on jälleen keskustelu alkamassa. Meillä on vieraita Sääksjärven koulusta Taitaja 9 joukkue, joka on juuri päässyt finaaliin. Tervetuloa. Täällä on Juho Puskala, Anni Poutsaari ja Sofia Raittinen. Tervetuloa. Kiitos. Kuinkas teidän päivä on tänään lähtenyt käyntiin? No, on ollut hyviä ja huonoja hetkiä ihan hyvin sillä pääosin, mutta siinä kisassa jossain kohtiin niin tuli vähän komplikaatioita ja sitten se vähän niin kuin vaikutti meidän suoritukseen sillain, että ei tiedä. Millaisia komplikaatioita teillä oli? No siis siinä, kun Taitaja 9 kisassa on siis tehtäviä, eli niin kuin 6 joukkuetta aina per erä tekee 3 tehtävää ja sitten niistä otetaan niin kuin aikaa, niin siinä viimeisessä tehtävässä, kun oli sellainen sahaustehtävä, niin ne sahat ei oikein toiminut ja sitten sitten loppujen lopuksi se tehtävä otettiin kokonaan pois, että sitä ei kukaan tehnyt enää sen jälkeen. Ja sitten meillä meni justiin se tehtävä tosi hyvin ja sitten nyt mä en ole ihan varma, mutta me ei välttämättä saada niitä aikoja siitä tehtävästä, eli joo. Ilmeisesti nykyään siis käytetään sähkösahaa eikä mennä perinteisin käsivoimin. Joo, ilmeisesti. Mites Anni, millaisilla fiiliksillä tänään? Sofia? Teillä on ollut tää taiteen matka, se ei tosiaan ole pelkästään tämän päivän varassa ja jatkuu tästä päivästäkin. Mutta kertokaa, millainen teidän taiteen matka on jo alusta lähtien ollut? Milloin on alkanut valmistautua, milloin on ollut ensimmäiset kilpailut? Sofia voi vaikka aloittaa sieltä reunasta. No, joskus ennen joulua meillä oli sellaiset karsinnat, missä oli tosi paljon joukkueita tai kaikki ketkä halusi, niin pääsi siitä eteenpäin. Niin mä en muista kuinka monta joukkuetta siitä pääsi eteenpäin, mutta me oltiin niin kuin Pirkanmaan toisiksi parhaita. Anni, haluaisitko kertoa tästä teidän taiteen matkasta? No. Millaisia tehtäviä teillä on ollut? Kerro vaikka siitä. No meillä on, no vaikka nyt tuossa tämän päivän kisassa, niin meillä oli se siinä alussa sellainen labyrinttitehtävä, jossa oli niin kuin 4 palloa ja siinä oli jokaiselle niin kuin omat kahvat. Ja sitten se piti niin kuin käännellä sitä lautaa ja saada ne pallot putoamaan sieltä omista reijistään alas. Ja... Oliko helppoa vai vaikeeta? No, se oli ihan helppoa, mutta se oli aika hidasta. Juho, miten sä kuvailisit sun taiteenkisamatkaasi? Mun taiteenkisamatka? Aluksi mä lähdin tänne ihan vasten tahtoa. Opettajat vaan pakotti mut tänne ja kirjaimellisesti pakotti. Sitten, no joo, ennen joulua niissä kisoissa, niin silloin meni ihan hyvin. En mä tästä aluksi oikein tykännyt, mutta ne kuitenkin jatkoon päästiin ja sillä lailla. Sitten kun mä rupesin saamaan siitä rahaa, niin sit rupesi kiinnostamaan. Sitten seuraavat kisat meni, no sillä yhtä hyvin suunnilleen. Ja nyt me ollaan sitten täällä. Että... Ja ilmeisesti juuri saamamme tiedon mukaan, finaaliin asti olette myös tosiaan päässyt ja tehtävät jatkuu tästä tänään. Joo, siis mä en ole nyt ihan varma, tää ei vissiin ollut finaali vielä missä me oltiin, mutta kyllä finaaliin ainakin olisi tarkoitus päästä. En mä tiedä kuinka pitkälle mä pääsin. Mutta tosiaan kunhan oikein motivaatio löytää, niin kyllä sitten mielenkiintoakin sitten tekemiseen. Joo, kyllä raha on ihan hyvä motivaattori tässä elämässä, että en mä tiedä mitä mä tuun sitten, jos me voitetaan tää kisa, niin että mitä tullaan saamaan, mutta ainakin kunniaa, jos ei muuta. Kyllä, ja varmasti kokemuksia, ja onko teillä kellään herännyt ajatuksia, täällä on 45 lajia, missä kilpaillaan, onko tullut ajatuksia ehkä mitä yläasteen jälkeen, mihinkä jatkaa? Sofia? No, mä en niistä amispuolen linjoista oikein edes niinku ottanut selvää, koska se on aina ollut mulle, että menen lukioon. Joo.
Joo. Entäs Anni? No, mäkään ihan hirveästi tiedä Amitsen jutuista. Onks Anni sulle ollut aina selvää, että yläasteen jälkeen seuraava steppi on lukio? Vai onko nämä taiteenkisat vähän laittanut miettimään, että mitä jos? No kyllä mä sitä silloin niin kuin viime syksynä harkitsin, mutta kyllä mä sitten päädyin kuitenkin, että se on se lukio. Lukio varmaan antaa tosiaan lisäaikaa sille miettimiselle, mitä oikeasti isompana aikuisena haluaa ja varmasti hyvä yleissivistävä koulu. Mitäs? Juho, mitäs sun laitat? No siis pikkusesta lähtien mä oon ajatellut, että kyllä se on se lukio. Mutta sitten yläasteella mä rupesin miettimään, että jos Amis kuitenkin, kun ei oikeastaan opiskelu enää kiinnostanut yläasteella, eikä se nyt oikeastaan vieläkään kiinnosta, niin mä mietin, että jos mä menisin jonnekin Amikseen autoalalle, vaikka hommaan kaksoistutkinnon, niin sitten on suunnilleen samat lähtömahdollisuudet kuin lukiostakin. Mutta sitten loppujen lopuksi, kun iskä painosti ja kaikkea muuta, niin sitten mä päädyin lukioon. Se on sellainen simppeli ratkaisu, että kyllä mä sieltä nyt helposti läpi varmaan pääsen, mutta joo. Mitä koet, että lukion jälkeen jatkat? Onko autoala, oliko se sellainen mahdollinen vaihtoehto vai kiinnostaako se ehkä jatkossakin? No se autoala, joo, kyllä se tavallaan voisi olla ihan kiinnostava, mutta en mä sitten tiedä. Mä mietin, että vois pyrkiä joksikun lentäjäksi tai joskus. Mä en tiedä. Täällä on tosiaan monen ammatin ammattilaisia. Oletteko käynyt jututtamassa ketään? Anni? Ei ole. Aiotko käydä jututtamassa ketään? Tenttaamassa tiukasti, että mitä sä oot tehnyt elämälläsi ja mitä sä haluat tehdä ja kannattaako? Voishan sitä. Ei sit varmaan mitään haittaakaan ole. Ei tuskin sitten haittaa ja tuskin kukaan pureekaan, jos kysyy kysymyksiä. Tai jos puree, niin ensiapukin täällä on. Sofia, aiotko käydä tenttaamassa kyselemässä näiltä ammattilaisilta? Kai sitä voisi, jos jossain välissä kerkee, niin käy. Juho, meinaatko mennä autoalan ihmisten luokse ja tutustua? En ole menossa juttelemaan kenellekään vieraalle ihmiselle ennen kuin mua siihen pakotetaan. Joo. Mutta nyt on ihan ok tää tilanne. Joo, siis tää tilanne on ihan ok, kun mut tähänkin. No ei oikeastaan tällä kertaa pakotettu, sitä ehdotettiin ja sit mä olin silloin joo, miksei, koska niin. Miksei? Miksei on tosiaan hyvä kysymys. Jutellaan vielä tästä päivästä sen verran, että mikä olisi teidän mielestä se semmonen ihan paras unelmien finaalitehtävä, josta sinne asti pääsette? Kerro vaikka Sofia sieltä. Onko jotain semmoista, mitä te osaatte, tai te tiedätte, että osaatte tosi hyvin, mikä olisi tosi kivaa, vai onko tullut sellaista vielä eteen? No, meillä ei ainakaan mihinkään kotitalouteen liittyviä tehtäviä ole ollut vielä hirveästi, niin sellainen voisi olla ihan kiva. Anni? Joo, mä luulen, että se kotitalouteen liittyvä olisi myös hyvä, kun meillä siellä ihan alkuerissä, niin me saatiin paras aika just siitä pullanletitystehtävästä tai sellaisesta. Aa, pullanletitystehtävä. Voitko kertoa siitä vähän lisää? No siis se oli vaan silleen, että sinne mentiin joukkue kerrallaan ja sitten näytettiin aluksi se tyyli, että miten se pitäisi tehdä ja sitten vaan niin kuin, että kuka sai nopeiten letitettyä. Entäs Juho? No, unelmatehtävä. Joku kotitalouteen liittyvä voisi olla ihan jees, koska ne en mä nyt voi kaikesta sanoa, mutta yleensä mä oletan, että ne on aika helppoja. Mutta sitten ihan unelmatehtävä olisi solmion solmiminen, koska miehenä se sujuu sillai aika näppärästi. Tosiaan yläasteeseen mahtuu vielä paljon erilaisia tekemisiä. Mikä on teidän suosikki tai missä te olette parhaita kouluaineessa? Sofia, ole hyvä. No, varmaan silleen ihan tasaisen hyvä kaikissa, mutta ehkä matikka. Matikka. No. Mikä Anni, sulla on sellainen suosikkiaihe tai sellainen, missä pärjäät? No, mä pärjään ehkä parhaiten kielissä. Onko sulla mikä? Englanti, ruotsi, saksa, venäjä? Joo, no siis mulla on saksa valinnaisena ymmärrysenä kieltä. Mikä kielissä on semmoinen kiinnostava? No, tykkään oppia uutta. Juho vielä nopeasti.
No, siis mulla lempiaineita on joku taideaineet, niin kuin köksä ja muut tällaiset. Ja sitten ne, missä mä oon hyvä, niin se on matikka, kielet, uskonto. Kiitoksia oikein paljon taitoja. 9 kilpailijat ja tsemppiä loppupäivää ja loppupäiviin. Me mennään tosiaan sitten eteenpäin. Äsken ei Maria päässyt turvallisuusalalta kertomaan asiansa kentältä, mutta mennään sinne. C-hallissa ollaan nyt puolen pisteellä ja mulla on tässä nyt haastateltavana Sakari Kaakko, joka toimii tämän talonrakennuspuolen lajivastaavana. Morjesta. Moi moi. Miten tämä lajivastaava on sitten valittu tähän talonrakennuskilpailuun? No jaa, tämä on tietenkin semmoinen vapaaehtoinen juttu, eli tämä on osa meidän työtä ja tärkeää työtä sen takia, että tällä pyritään saamaan aikaan hiukan näkyvyyden lisäksi myöskin nuorten kiinnostusta alakohtaan. Mä pidän tapahtuman tärkeänä ja sen takia mä oon täällä mukana. Miten nämä lait on sitten kehittynyt omana aikana? No jaa, tässä nyt näinä vuosina kun mä olen seurannut, niin kilpailu on kiristynyt. Eli meillä on tullut niinku tämmöisiä huippukavereita hirveästi lisää. Kilpailu on tullut tasaisemmaksi. Sitä myötä me on myöskin jouduttu tekemään tehtäviä vaativimmaksi, että me saadaan eroja aikaan. Onko tänä vuonna sitten jotain uusia lajeja? Mitä sä tarkoitat uusilla lajeilla? No siis, että onko jotain uusia osatekijöitä jo tullut mukaan, jotta kilpailijat sitten voi sitten tarpeen tullen kilpailussa sitten handlata. No joo, sinällään mitään teknisiä ei ole tullut, mutta se mikä on niin kuin tänä vuonna otettu mukaan on se, että me olemme nostaneet arvioinnissa kestävän kehityksen, työturvallisuuden ja tämmöisten asioiden huomioimista, jotka on niin kuin tärkeitä asioita. Minkälaisena sä näet tämän alan tulevaisuuden? No mä näen sen tietysti hyvänä, että sääli vaan, että ehkä nuoret ei tällä hetkellä näe sitä asiaa samalla tavalla. No näkyykö tämän koulutuksen reformi jollain tavalla tässä alalla? Totta kai niin kuin kaikilla muillakin, että ainahan on pula rahasta tietysti ja nyt tämän reformin myötä niin aika lailla enemmänkin, eli ne toimintamahdollisuudet niin on tavallaan heikentynyt. Ei voi mitään. Onko millainen työtilanne sitten tässä talonrakennuspuolella? Tällä hetkellä erittäin hyvä. Aivan siis mahdottomankin hyvä. Mutta niin kuin muistetaan, että ala on erittäin suhdanneherkkä, eikö niin? Ja ensimmäisenä, aina kun lähdetään alamäkeen yleisessä taloudessa, niin se kolahtaa meihin. Ja sitten taas kun ollaan nousussa, niin ehkä viimeisenä noustaan sieltä. Mutta kaiken kaikkiaan tekijöillähän löytyy aina töitä, oli sitten lama tai korkeasuhdanne. No, millaisena ponnahduslautana sä näet tämän taitajakilpailun juuri näille kilpailijoille? No siis sanotaan, että jos mä katselen ja ajattelisin niin kuin työnantajan silmin, niin nämä kaverit on huippukavereita. Eli heillä on tosi hyvät etenemismahdollisuudet ja sanoisin jopa, että pystyvät valitteen työpaikkansa. Millä tavoin tämä tällä hetkellä käynnissä oleva finaalitehtävä niin mittaa sitten näiden kilpailijoiden ammattitaitoa? No ja siinä tietysti mitataan tarkkuutta ennen kaikkea, koska tämähän on millipeliä tänä päivänä, niin kuin nämä touhut, mutta mittaa sillä tavalla, että ymmärretään niin kuin kuvat, ymmärretään miten käytetään materiaalia tehokkaasti, eikö niin? Ja mietitään sitä oikeaa työjärjestystä, jotta päästään niin kuin helpommalla siihen lopputulokseen. No mites tämä finaalitehtävä on sitten valikoitunut? No pitkä harkinnan tulos. Se on niinkin yksinkertaista. Joo, se on hyvin helppoa. Tilannehan on se, että pyörä ei kannata koskaan keksiä uudestaan. Eli tämä on modifioitu vanhasta finaalitehtävästä. Joo, sitä odotellaan. Niin,
minkälaisia terveisiä sä haluaisit lähettää tästä alalle kiinnostuneille? Ei mitään, ottakaa yhteyttä, tulkaa koulutukseen, hoidetaan homma kunto. Näin äsken me ehkä sitten jatketaan. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta. Joo, ja hyvää päivän jatkoa. Kiitti samoin teille. Kiitoksia. Ja otetaan tästä heti suoraan jälkimmäinen haastateltava on nyt tämän kilpailun päätuomari Miika Räätäri, näin, jos näin oli. Joo, kyllä on. Minkälaisessa vaiheessa nyt tässä kilpailussa ollaan, tässä, nyt kun on aikaa mennyt jonkin verran? Aika lailla siis alkuvaiheessahan me ollaan, että niin kuin kuvastakin näkyy, niin siellä on lattiarakenteet vasta tehty. Ja nyt kilpailijat sitten on siirtyneet runkovaiheeseen, eli tavallaan toiseen osioon. Ja nyt nostetaan seiniä pystyy, ulkoseiniä pystyy, että päästään sitten niitä sitten laittamaan umpeen paneelilla. Voisi sanoa sillä lailla, että ei olla vielä yli puolen väliin, mutta että hyvässä vauhissa kilpailijat on tällä hetkellä kuitenkin. Minkälaisia juttuja sä tarkkailet tässä finaalisuorituksen aikana? No mä oikeastaan tarkkailen ehkä enemmänkin. Siis totta kai mä tarkkailen työntekijöitä ja siis kilpailijoita ja heidän työskentelyään ja heidän jälkeensä, että minkälaista tuotetta syntyy. Mutta mulla ehkä, kun mä oon tavallaan kilpailun johtaja, niin mun täytyy tarkkailla myös sitä koko homman sujuvuutta. Ja mä itse tarkastan koko ajan mitattavia kohtia, mitä me mitataan sitten tulevaisuudessa ja katsotaan, että homma sujuu. Ja mä seuraan myöskin tuomareiden toimintaa ja ohjeistan ja tarkkailen sitä, että meillä kaikki menee hyvin ja sitten me keskustellaan todella paljon tuomareiden kanssa. Tavallaan viedään sitä prosessia eteenpäin, että me tutkitaan. Onko jotain ristiriitaisuuksia tai epäkohtia, ja sitten se on tärkeää, että koko ajan tämä homma säilyy niin kuin oikeudenmukaisena kaikille kilpailijoille. Minkälaisia ominaisuuksia vaaditaan just näissä finaalivaiheissa? No siis kaikki kilpailijat joutuu varmasti kovaan fyysiseen rasitukseen. On raskas kilpailu, eli fyysiset ominaisuudet täytyy olla hyvät. Sitten erittäin hyvä keskittymiskyky. Se on tärkeää. Ja sitten tietenkin kun he ovat loppukilpailussa, niin edellytyksenä on se, että heillä on esimerkiksi tämä piirustusten lukutaito on hyvä ja työn suunnittelu on hyvä. Eli tämmöiset näitä perustalorakentajan ammattilaisen taitoja ja se sitten myöskin, mitä mä itse pidän tosi tärkeänä, että pystyy näkemään sen prosessin etenemisen jo tavallaan mielikuvana, että miten tästä mennään eteenpäin. Eli se on sitä työn suunnittelua ja tämmöiset jutut niin kuin tulee mieleen tuossa. Kuinka paljon tämä laji vaatii tämmöistä pikkutarkkuutta tai tämmöistä hienosäätöä? No siis periaatteessa tämä on kirvestyötä ja tämä on meillä ollut vuosikausia ehkä semmoinen sanotaanko pieni haaste aina, että me joudutaan objektiivisesti mittaamaan paljon mittoja, joissa sitten tavallaan kilpailijoiden paremmuutta mennään niin sanotusti millimetripelillä. Mutta meillä kuitenkin on sitten siellä niin sanottu subjektiivinen osuus, mihin liittyy se jäljesiisteys, tuotteen oikeellisuus ja sitten erityisesti työturvallisuus. Mutta kyllä tarkka rakentaja on pikkutarkka, vaikka suureellisia asioita tehdään, mutta niin kuin rakentamisen vaiheessa on monesti asioita, että jos ne on huonosti korjattavissa sitten myöhemmin, jos niin kuin alkupäässä tulee jotakin suuria mittaheittoja, että kyllä niin kuin jokainen kantaa vastuunsa siitä, että se mitä kuvissa lukee, niin sen mukaan tehdään. Se on tavoite. Onko tämä finaalitehtävä just sellainen, että tässä erotellaan selkeästi hyvää takanoista? No se periaatteessa muodostuu aina sellaiseksi. Se on, ja se pyritään tekemään tietenkin se, että kun me ollaan ammatillisessa koulutuksessa, niin meillä on myöskin opetussuunnitelma, joka määrittää tietyt arviointikriteerit.
Ja me pystytään kuitenkin tämmöisellä työllä niin hyvin helposti. Toki se on tässä finaalissa, niin se on tiukkaa taistoa ja siellä on pienistä asioista aina kiinni se pisteero. Että mutta tämän tyyppiset tehtävät toimii hyvin semmoisena, jossa me pystytään niin kuin laittamaan porukka paremmuusjärjestykseen. No, sä mainitsit tässä, että tämä kisa on vielä alkuvaiheessa, niin millaista kisaa sä ylipäätänsä ootat tästä? No, nyt jo näkee, että tulee erittäin tiukka. Ja mutta sekin on, että meillä on toive aina siitä, että se olisi kuitenkin semmoinen niin kuin hyvähenkinen, oikeudenmukainen ja rento kisa. Mutta ihan selkeästi tehtävä on sellainen, että siinä jokainen kilpailija varmasti joutuu kaiken kapasiteettinsa käyttämään, että kukaan ei tavalla tai toisella pääse helpolla tästä. Toivotaan hyvää kisaa. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta ja oikein hyvää päivänjatkoa. Kiitos samoin. Kiitos. Kiitoksia. Tervetuloa takaisin studioon piipahtaan. Meillä tosiaan valitettavasti teknisten haasteiden takia luvattu turvallisuusala esittely Marianhoivissa tuolla kentällä antaa vielä odottaa, mutta niinhän ne sanoo, että hyvää kannattaa odottaa. Juurikin näin. Ei sen hätää, eiköhän me sieltä tosiaan Marian terveiset kentältä saada, mutta tosiaan meillä on myös toinen ryhmä tuolla tapahtumien keskellä. Anna Vilkman on siellä jututtamassa sitten seuraavaa täälläkin osallistuvaa. Ja me näemme, että ketä Anna sitten siellä haastattelee ja palataan sitten tänne studioon. Täällä A-hallin perällä tässä tapahtumalavan läheisyydessä on taiteilijatapahtuman yhteydessä tällainen rekrytorio. Yksi näistä rekrytorin näyttelyasettajista on Finvector-niminen yritys ja mulla on nyt haastateltavina sieltä HR-koordinaattori Pauliina Tuovinen ja hallinnon ja viestinnän koordinaattori Emmanuel Brokos. Mikä teidät toi tapahtumaan, Pauliina? No, Finvector on tällä hetkellä voimakkaasti kasvava yritys ja me tarvitaan monialaisesti osaajia, joten sen vuoksi kuultiin, että tämä on tällainen iso tapahtuma ja täällä voisi olla hyvin työntekijöitä liikkeellä, potentiaalisia meille työntekijöitä liikkeelle ja sen takia me tultiin Kuopiosta asti nyt sitten Tampereelle. No entä Emmanuela, mitä Finvector sitten oikein tekee? Joo, eli Finvector on maailman johtavia yrityksiä geeni- ja soluterapian alalla. Eli me tuotetaan, kehitetään ja tutkitaan geeniterapeuttisia lääkkeitä. No, minkälaista työtä teillä on tarjolla? No, meillä on Finvectorilla tuotanto, eli meillä on lääketehdas. Eli sinne haetaan laborantteja monenlaisiin tehtäviin. Sitten insinööriä tarvitaan myös eri taustoilla, validaatio, automaatio, bioprosessi. Insinöörejä haetaan, sitten haetaan ihan tutkijoita myös, joko sinne meidän tuotantoon tai sitten meillä on tämmöinen yritys myös meidän perheessä, kun KCT eli Kuopio Center for Gene and Cell Therapy, jonne sitten haetaan myös ihan tutkijoita. Ja onko nämä työt sitten fyysisesti Kuopiossa kaikki? Kyllä, Kuopiossa on kaikki työt. Pieni hetki, tulee kuulutuksia. POI siirrettävä nyt ja Honda VJ75. No, onko nämä työt, mitä teillä sitten on, niin onko ne osa- vai kokoaikaisia ja onko ne vakituisia tai määräaikaisia? Ihan kokoaikaisia ja vakituisia. Kuulostaa oikein hyvältä. Minkälaisia ominaisuuksia työntekijästä sitten arvostatte? Minkälaisia tyyppejä te etsitte? No, me etsitään sellaisia itseohjautuvia, joilla on palo alaa kohtaan. Se on meille tosi tärkeää, että vaikka koulutus ei just täsmäisi siihen, mitä me vaaditaan, niin se, että sulla on se palo ja halu kehittyä, niin se on meille todella tärkeää, että me nähdään se potentiaali. Se on varmaan se, ja sitten täytyy olla tiimipelaaja. No, onko siellä standilla sitten riittänyt kävijöitä? Onko ollut kiinnostuneita? No, valitettavasti ei. Tämä ikäluokka on valitettavasti ollut meille vähän liian nuorta. Eli me haetaan ihan niin kuin täysikäisestä valmistuneista opiskelijoista niin kuin eteenpäin.
No minkälaiset uranäkymät on, jos sitten joku kävijä täällä kiinnostuu, tällainen täysikäinen valmistunut kävijä kiinnostuu, niin minkälaiset uranäkymät on, jos Finvector herättää mielenkiinnon ja sinne hakee ja mahdollisesti pääsee? No Finvectorilla näyttää uraa tällä hetkellä hyvällä. Et jos mietitään hyvältä, että mietitään meidän pari viime vuotta, niin viime vuonna me rekryttiin 40 henkeä suurin piirtein. Tänä vuonna me rekrytään 40 uutta työntekijää. Eli kasvetaan kovasti ja sitten kun ollaan vielä kuitenkin tämmöinen suhtkot pieni, meitä on semmoinen 150 työntekijää tällä hetkellä ja kasvukäyrä on kova, niin meillä on myös potentiaalia sitten siihen omaan uran kehitykseen aika hyvin. Et meillä on ihan selkeä polku jokaiselle suunniteltu, miten pystyy etenemään sitten omalla urallaan meidän yrityksessä eteenpäin. No mitä sitten terveisiä lähettäisitte tänne kävijöille, vaikka Emanuela? No ne kävijät, jotka eivät ole meitä vielä tavoittanut, niin lähettäkää ihmeessä meille avoimia hakemuksia, että niitä otetaan aina vastaan semmoiseen kuin jobs@finvector.com. Siihen kannattaa aina lähettää, jos on kiinnostusta. Minkälaisia asioita siinä olisi hyvä kertoa? No totta kai itsestään ja koulutuksesta, että ihan CV liitetään ja avoin hakemus. Onko Paulin sulla jotain lisättävää vielä tähän, että mitä olisi hyvä kertoa? No ehkä se vaan, että miksi me ollaan kiinnostava myös, että miksi meille halutaan tulla töihin, koska meitä kiinnostaa myös se, että voi hakea vaan sen takia, kun tarvitsen töitä, vai onko sitten oikeasti joku syy, minkä takia haluaa tulla. Että se voi olla hyvinkin henkilökohtainen syy, miksi haluaa lähteä meidän kanssa kehittämään syöpälääkkeitä, että eihän sitä ikinä tiedä. No oliko niin, että kaikki nämä työpaikat tosiaan, 150 työntekijä, niin kaikki on siellä Kuopiossa tosiaan? Kyllä. Mitäs sitten näille rekrytorin järjestäjille sanoitte, että on vähän ollut eri kohderyhmää kuin mitä olitte odottanut, niin minkälaisia terveisiä teillä olisi heille? Niin. Tämä on vähän hankala tilanne siinä mielessä, kun me ollaan ehkä hiukkasen pettyneitä siihen, mitä täällä on ollut kävijäkunta, kun ei ole yhtään kohdannut se, mikä meillä oli tavoite ja sitten mitä meille vähän etukäteen kerrottiinkin, että mitä täällä olisi, mutta toki eihän sitä aina voi tietääkään, mutta kiva, jos me ollaan saatu jonkunnäköistä jalanjälkeä tänne jätetty edes jääty jollain tavalla mieleen ja onhan tämä ollut huikea seurata näitä kisoja sitten täällä toisaalta nähdä, että täältä tulee tulevaisuuden tähtiä sitten toisille aloille kenties. Niin, että ehkä sitten joskus myöhemmin täältä nämä nuoremmatkin saattaa olla kuitenkin tuloiset teidän työntekijöitä. Näin on ja toivottavasti kiinnostuvat. Selvä, kiitos. Eli nyt voidaan sitten mennä takaisin studioon. 30 vielä. Hetken päästä ja tosiaan. Tervetuloa takaisin. Olemme saaneet vieraita tänne Suomen suurimmista Amitsu-bileistä, jotka järjestetään tänä iltana Särkänniemessä. Täällä on Joni Mutila ja Miina Kahiluoto. Tervetuloa. Kiitos. Milläs mielillä olette täällä taiteilijatapahtumassa tänään? Ihan hyvillä mielillä. Jännitys on aika korkealla, varsinkin kun on tällainen iso tapahtuma täällä ja ensimmäistä kertaa kunnolla mukana. Että pieni jännitys on, mutta samalla se pieni into on siinä samalla, että se olen tässä mukana. Bilefiilis. Bilefiilis, just näin. Teillä on tosiaan Suomen suurimmat aamisbileet tänään. Ilta 6 lähtee käyntiin. Tuntuuko se suurelta vastuulta järjestää niin suuret bileet? Ja kyllähän se totta kai aina tuosta vastuuta, mutta on siinä se pieni, niin kuin sanoin, into siinä samalla mukana, että pääsee tekemään jotain tällaista, mutta se vastuu on niin kuin aika pienellä siellä taustalla, että kunhan tekee sen, mitä on sovittu ja tekee silleen, miten on sovittu, niin kyllä se vastuu sieltä pysyy aika hyvin siinä aisoissa samalla. Niin. Joo, se on enemmän niin kuin kunnia siinä, että saa olla mukana järjestämässä ne isoa tapahtumaa ja se on niin kuin, tuntuu tosi hyvälle. Ja näin, niin. Miina, sä oot Suomen vastaava kyllä tässä järjestelyssä. Kuinka paljon tää teidän biletysmainonta tavallaan ja informaatio näkyy siellä somessa? Kyllä, se pyritään päivittäin laittamaan sinne erilaista informaatiota. Se nyt on vähän jäänyt kolon näitä järjestelmiä, mutta pyritään tosi paljon niin kun antaa itsemme esille, että ihmiset saisi enemmän tietää, ketä me ollaan ja mitä me ollaan ja näin. Ja mistä on kyse? Niin, kyllä, mistä ne nimeltä. Kyllä. Mikä tekee näistä bileistä Suomen suurimmat amisbileet? No,
Se on hyvä kysymys. Me mietitään sitä itse välillä vielä edelleen, mutta mä en ole vastaavia nähnyt Suomessa. Se on ehkä se, miksi me voidaan sanoa, että on Suomen suurimmat amisbileet. Koska en mä ole nähnyt amiksille tällaista. Abeille varmasti on, mutta en mä amiksille ole nähnyt. Ja se, että meillä on niin paljon sisältöä tässä pienessäkin ajassa, mikä meillä on illalla, niin on niin paljon sisältöä, että kyllä sekin tekee jo sen, että voi olla Suomen suurin amisbile. Millaista sisältöä teillä on? No, meillä on itse asiassa tämmöinen Instagram-kilpailuna alkanut Kajarit Kaakkoon autokilpailu, jossa siis tarkoituksena on painottaa näitä auton musiikkivehkeitä ja sitten tätä auton ulkonäköä samalla. Et sinne on osallistujat laittanut video meille tulemaan ja siellä sitten ollaan valittu, ketkä on päässyt tänne Särkänniemen tapahtumaan itse finaaliin. Kuinka paljon siellä on osallistujia? Tänä vuonna meillä on 7 osallistujaa. Tässä on tarkoitus tehdä tosiaan tämmöinen jokavuotinen tapahtuma. Joka vuosi saataisiin Särkänniemeen tämmöinen hieno tapahtuma järjestettyä. Mitäs muuta? Sitten meitä löytyy 3 artistia. Tamperelainen Jellona, joka myös taitajapojista tunnetaan. Ja sitten löytyy Portion Voicea ja Spektiä. Eli isoja nimiä löytyy kans listalta. Ja ilta 9 asti tosiaan ollaan siellä bilettämässä. No niin, kuulostaa hyvältä. Eli 6-9 tosiaan tänään Suomen suurimmat amisbileet Särkänniemessä. Pääseekö siinä samalla laitteisiin? No siis totta kai Särkänniemihän on siis pidennetysti auki, eli se on aina 9 asti auki tänään. Ja liput totta kai nyt jos laitteisiin haluaa, niin pitää ostaa, mutta Särkänniemen alueelle itse tapahtumaan on ihan vapaa pääsy. Et sinne saa tulla kuka vaan. Ja ei tarvi olla edes 6 paikalla, vaan pitkin iltaa pystyy tulemaan ja lähteä. Kuinka kauan teillä on mennyt aikaa tavallaan näiden bileiden valmistautumiseen tai valmistamiseen? Miina? Tammikuussa mun mielestä oli ensimmäinen kokous, eikö ollut, kun tästä aiheesta kokous. Kyllä, se siellä jossain alkoi. Joo, ja siitä sitten pikkuhiljaa aina ajatusta eteenpäin ja ruveta hoitaa näitä asioita. Tammikuussa lähtien voin sanoa, että on. Miten te itse koette, onko tämä suuri projekti teidän kohdallanne? Joni. Kyllä tämä ainakin omalla kohdalla on suuri projekti, mutta myös Tregun kohdalla on iso projekti. Että nyt kun selailin tuossa yhdessä vaiheessa Tregun historiaa, niin yksi isoimmista on jollei ole isoin projekti, mikä on Tregun alla tehty. Ja sen tässä nyt kunnialla yritetään saada loppuun ja ehkä jopa tavaksi tällä joka vuosi, että saataisiin pidettyä tämä iso projekti vähän pienempänä, mutta isompana silti joka vuosi. Niin tarkoitatko Tampereella vai taiteenkisojen mukana? Tampereella, totta kai. Tampereen, ollaan Tampereen opiskelijayhdistys ja täällä se järjestetään joka vuosi. Mites Miina, miltä sun tää projektin suuruus on tuntunut? Se tuntui aluksi pelottavalta, koska mä tiesin, että siinä tulee olemaan tosi paljon tekemistä ja tosi paljon hommaa ja vastuuta. Mutta sit kun tajus, että se ei ole muuta kuin ajan panostusta ja sitä kiinnostusta, mikä totta kai sitten löytyy, niin se tulee ihan melkein itestä aika lailla. Nykypäivänä varmaan somen merkitys on tosiaan iso näissä. On. Mitä sä itse koet? Kyllä mä koen, että some on tosi tärkeä viestityskeino kaikille. Tosi moni varmasti seuraa somea enemmän kuin mitään näitä paperilehtiä nykyään. Kyllä mä koen, että some kun päivittää tarpeeksi usein ja paljon, niin ihan varmaan tulee tiedetyksi. Mainitsitte jo tuo Instagram-kilpailu. Onko muita kilpailuja menossa? Tällä hetkellä ei ole muita, että ollaan tosiaan panostettu näihin Suomen suurimpiin amisbileisiin, mutta tämmöinen pieni idea on tässä, että meillä tosiaan on Trekäryhylle tulossa tämmöinen hieno auto ja sen mukana on tarkoitus tehdä pienimuotoista kilpailua, että spottaa auto liikenteessä ja laita kuva, niin pääset osallistumaan kilpailuun, mutta tää on vielä vähän semmoinen kysymys, että ei puhuta sitten sen edes. Joo, ei kerrota yhtään kerrankään, tai jää ihan meidän välillä, tästä ei puhuta kellekään. Joo. Mitä teidän tästä toisesta Instagram-kilpailusta voi voittaa? No, mikä on houkutin? Houkutin on totta kai, mikä opiskelijalla, niin se on tää kahiseva, mitä löytyy, mutta ehkä me keksitään jotain muutakin kivaa. Ei siitä sen enempää vielä. Selviää sitten myöhemmin. Se jääkö mysteeriksi? Bileissä on myös oiva mahdollisuus verkostoitua ihmisten kanssa. Miten tää on huomioitu nyt Amitsu-bileissä? No, verkostoituminen on silleen, että me ollaan tosiaan taitajien kanssa tästä alusta asti yhdessä tehty ja ollaan molempiin suuntiin yhteyksissä oltu ja ollaan tästä infottu kouluissa ja puhuttu luokissa. Itse olen koulussa
monessa eri luokassa käynyt asiasta itse asiassa kertomassa ja puhumassa. Ja itse tapahtumassahan on sitä aikaa tutustua näihin uusiin kavereihin, tavallaan uusia ihmisiä ja löytää uusia kavereita ja totta kai bilettää yhdessä. Ja Särkänniemessä on, mitä on kuullut, niin on sitten tää jo jonkin kaltainen verkostoitumisilta sitten vielä erikseen. Mikä on paras syy tulla bileisiin tänä iltana? No, varmaan paras syy on se seura ja se, että saa nähdä muita ihmisiä. Sen takia mä, jos en olisi järjestämässä, niin mä tulisin se vaan sen takia, että mä saisin tavata uusia ihmisiä ja pitää hauskaa niiden ihmisten kanssa. Se on ehkä se isoin syy. Mitä Miina, onko samoilla jäljillä Jonin kanssa vai lisäisitkö vielä jotain? Aika samalla jäljellä on, että kyllä niin kun ihmisten toisten tutustuminen on se ehkä tärkein. Mutta sitten totta kai jotkut tulee esiintyjien takia, jotkut tulee sitten kilpailujen takia. Mutta pääasiana pitäisin kuitenkin sitä tutustua uusiin ihmisiin, saa uusia kavereita. Oletteko te itse ollut näissä taiteenkilpailuissa muuten mukana kuin järjestämässä näitä bileitä? Miina? Mä en valitettavasti ole tänä vuonna ollut, joo. Mutta toivon, että ensi vuonna on sitten vähän enemmän. No, nyt on kyllä pakko sanoa, että nämä itse taiteenkisat on sen verran vähemmällä jännitteen bileitten takia, että ei ole suoranaisesti pystynyt olemaan mukana, mutta tietyllä tavalla on, kun on ollut taitajien yhteydessä koko ajan, niin on sitä kautta pystynyt niin kuin antaa jotain ideoita ja saanut niitä ideoita. Että se on ollut vähän molempien suuntaista liikennettä, mitä on taitajien kanssa kuitenkin ollut, vaikka ei suoranaisesti tänne kisoihin ole ollut mukana. Mutta muihin järjestelyihin saattaisi olla pikkiriikkinen osallistuminen siellä taustalla. Eli vaikka kisaamassa et ole ollut, niin silti sitä verkostoitumista on kuitenkin tapahtunut. Juuri näin. Ei aina vaadi sitä, että on itse tuolla niskaliimassa painamassa jossain lajissa, mitä täältä 45 lajia tosiaan löytyy, vaan ihan muutenkin tosiaan voi osallistua. Kyllä. Kuka teillä juontaa illan ohjelma? Meillä itse asiassa on kaksi juontajaa ja toi on erittäin hyvä kysymys näin. Nimimuisti on erittäin huono, sanoisin tästä, jos olisi hyvä nimimuisti, mutta meillä on kaksi juontajaa itse asiassa, jos nyt valehtele kauheasti, niin on koulun opiskelijoita, Tredun opiskelijoita tullut juontamaan ja sitten meitä löytyy koulun opiskelija vielä DJ:nä illalla pitämässä pientä musiikkia siellä taustalla. Että ollaan niin kuin opiskelijoita varsinkin yritetty saada tähän mukaan. Ja tosiaan kilpailijatkin, joita meillä on, niin on kaikki opiskelijoita. Ja pisimmältä tullut tänä vuonna olisi ollut Oulussa, mutta hän joutui estynyt. Ja hänen tulonsa estynyt valitettavasti. Että on, niin kuin ympäri Suomea ollaan saatu niin kuin osallistuja tähän tapahtumaan. Mikä on tärkein kulmakivi, kun järjestetään bileitä? Miina? Ohjelma on aika tärkeä ja sitten se, että huomioi kaikki, tai yrittää huomioida kaikki kävijät mahdollisimman paljon, että on kaikkea erilaista tapahtumaa ja toimintaa. Joo. Kyllä se just, mitä Miina on yhdyn tässä, että se, että on erilaista tapahtumaa, mutta on myös silleen, että kaikki viihtyy. Se on aika tärkeää, että kaikki viihtyy. Ja tämän takia meillä on artisteja, on sitä vähän sitä vapaa-aikaa pitkin päivää, mutta myös on sitten tämä autokilpailu. Se näkee ihmiset eri näkökulmista asioita ja ehkä ensi vuonna sitten meillä on joku mun kaltainenkin kilpailu löytyy sitten samalla. Paljonko väkeä te odotatte tänä iltana tulevan paikalle? No, mitä nyt on lukuja pyöritellyt itse päässä, niin kyllä vähintään ainakin tämä määrä ihmisiä, mitä täällä hallissa tällä hetkellä ympärillä pyörii, niin vähintään tämän verran toivotaan, mutta se jää sitten nähtäväksi selviä illan aikaa. Eli 6:00 tänään Särkänniemessä Suomen suurimmat amisbileet ja kiitoksia oikein paljon haastattelusta. 3. kerta toden sanoo, vihdoin Maria, vihdoin turvallisuusala, ole hyvä. Täällä ollaan A-hallissa turvallisuusalan edustalla. Mun nimi on Maria Suksi ja mulla on tässä haastateltavana päätuomari Matti Kymäläinen. Hei. Hei. Mitäs täällä kilpailijat tekee juuri nyt? No nyt ovat itse asiassa syömässä, mutta aamupäivän aikana niin on tehty puolikkaalle ryhmälle riskinarviointitehtävää. Toinen puolikas on sitten ollut ulkona ensiapurastilla, missä meillä oli lavastettu onnettomuustilanne ja katsottiin, miten sitten kilpailija siinä kohtaa toimii. On ulkona kuuma päivä tehdä hommia tänään?
No rasti oli aika nopea, eli nyt siinä mielessä tuo kuumuus ei ehtinyt nousta kysymykseksi tai auringolta suojautuminen muuten, mutta säähän meitä kyllä siellä suosi. Mitä te tarkkailette kilpailijoiden suorituksissa? No meillä on tosi monipuoliset tehtävät. Tietyissä tehtävissä mitataan ihan sanotaan tämmöistä teoriatietoa, lainsäädäntöä, kirjallista osaamista, mutta sitten toisaalta meillä on myös hyvin toiminnallisia tehtäviä, missä sitten katsotaan erilaisia alan tehtäviä ihan niin kuin käytännön palvelutehtävistä sitten aina tämmöisiin turvallisuustekniseen osaamiseen. Mitä osaamista kilpailusuoritus vaatii? Oikeastaan tosi monipuolista. Niin kuin sanoin, että meidän tehtävät on hirveän monipuolisia, että sun pitää hallita turvallisuustekniikkaa, toisaalta sun pitää olla hyvä asiakaspalvelija, pystyä työskentelemään ihmisten kanssa ja sitten kuitenkin olla semmoinen määrätietoinen, että vie sitä tilannetta niin kuin hallitusti eteenpäin. Onko tuomarointi haastavaa? Kaksijakoinen asia, eli tietyllä tapaa totta kai kun tehdään tuomarointia, niin tavoitteena, että se on mahdollisimman tasapuolista, oikeudenmukaista ja reilua ja aidosti parhaat sieltä erottuu, niin onhan se aina tuomarille haaste. Toisaalta meillä on Suomen parhaat turvallisuusalan kilpailijat täällä arvioitavana ja onhan heidän kanssaan niin kuin hirveän helppo tehdä hyvää yhteistyötä. Minkä tyyppinen henkilö kannattaa olla, kun harkitsee turvallisuusalalle hakeutumista? No itse painottaisin asiakaspalvelua ja haluaa työskennellä ihmisten kanssa. Et usein ihmisillä on tietty mielikuva, että vartijan järjestyksenvalvojan pitää näyttää tältä tai joskus jopa voi olla tiettyyn sukupuoleen linkitetty hyvin vahva mielikuva, mut sanoisin, että nykypäivänä siitä ei ole kyse, vaan olit sitten mies tai nainen, tyttö tai poika, niin turvallisella voi olla sun ala, jos haluat palvella ihmisiä ja oot valmis ihmisten kanssa toimia ja asiakaspalvelu ylipäätään kiinnostaa. Minkälaisissa kaikenlaisissa työtehtävissä voi sitten toimia, kun valmistuu alalle? No yleisimmät varmaan ainakin omassa oppilaitoksessa, mihin työllistytään, on vartija- ja järjestyksenvalvoja, nämä niin sanotut perinteiset yksityisen turvallisuusalan ammatit. Mutta toki sitten erilaiset polut, osa lähtee jatkaa korkeakouluopintojen pariin suoraan valmistuttuaan ja sitä kautta ehkä turvallisuusasiantuntijan tehtäviin, turvallisuuspäällikön tehtäviin. Ja myöskin sitten erilaiset työturvallisuusvastuut siinä omassa työssä, vaikka se puhtaasti turvallisuusalan työ olisi, että voithan olla kaupan kassalla ja toisaalta sulla voi olla turvallisuusalan osaamista ja sä työskentelet vaikkapa sitten työpaikalla työsuojelun luottamushenkilönä. Minkälaista erityisosaamista vaatii kilpailutehtävä? Oikeastaan, mitä aiemmin tuossa mainitsin, niin erityisosaamista nyt, mitä näissä kilpailuissa haetaan, niin on se turvallisuusteknisten järjestelmien käyttötaito. Aiempina vuosina meillä on ollut asennuspainotteinen, mutta nyt puhtaasti siihen käyttöön liittyvä. Ja sitten se monipuolisuus, että sä pystyt suoriutumaan hyvin erilaisista tilanteista ja erilaisista tehtävistä ja tarvittaessa vaihtaa vähän sitä omaakin roolia hyvinkin nopeasti. Onko turvallisuuslaji enemmän fyysinen vai onko tämä myös niin kuin tietotekninen laji? Sanoisin, että enemmän tämmöinen sosiaalinen ja tietotekninen sitten kuitenkin. Et fysiikkaa nyt, missä testataan, niin meillä on oikeastaan yksi tehtävä, missä tulee tämä työkyky ja kunnon mittaus myös tehtyä. Et totta kai sitten, jos ajatellaan sitä ihan työelämää, niin siellä se hyvä fyysinen kunto on tärkeä ominaisuus kyllä siinä työssä. Onko tämä tietokoneistunut jollain tavalla vai onko se sitten eri alan hommia? No on tietokoneistunut, että jos ajatellaan turvallisuusjärjestelmien käyttöä, niin kyllähän se usein jonkunlainen PC tai vastaava rauta on, mitä siinä sitten käytetään, kun ollaan kameravalvonnan parissa tai kuluvalvonnan parissa. Rikosilmoitin järjestelmien käyttö, sitä ei suoraan tietokoneella tehdä, mutta vaatii vähän sellaista tietoteknistä osaamista, logiikkaa. Ja toisaalta jos näitä järjestelmiä jossain välissä huoltaa tai ohjelmoi, niin sitten taas tulee se tietokoneen käyttö siinäkin kohtaa vastaan. Raporttien kirjoittamista usein nykyään tietokoneella tehdään, eli kyllä alalla myös tosi paljon erilaista teknistä taitoa tarvitaan. Oletko ennen osallistunut taitajiin? No mulla on ollut ilo ja kunnia olla kaikissa turvallisuusalan taitajakilpailuissa mukana. Laji on meillä suhteellisen uusi, että näytöslajina ihan ensimmäistä kertaa oltiin vasta Lahdessa 2014. Ja siitä asti on itsellä ollut kunnialla mukana. Mites päädyit tuomariksi? No sekin oli oikeastaan sitä kautta, että kun olin näitä ensimmäisiä kisoja suunnittelemassa järjestämänä lajivastaavan ominaisuudessa, sitä kautta sitten siihen lajivastaavan roolin kylkeen tuli vähän myös arviointitehtävää, ja kun sitten myöhemmin tätä kilpailua tulevina vuosina on tehty ja sen jälkeen, niin kun säännöt edellyttää, että päätuomarina toimivalla henkilöllä pitää olla aikaisempaa tuomarikokemusta, niin sitten jossain vaiheessa allekirjoittanut nimi vaan nousi lajiohjausryhmässä esiin, että hei, et kun sä oot jo ollut ja tiedät, niin voitko toimia, ja sitten mä päädyin ekan kerran, ja sen jälkeen tämä perinne on sitten siirtynyt kisoista eteenpäin, että mua on pyydetty
niin kuin sanoin, niin kunnia, että on saanut olla mukana ja on aina sitten pyydetty uudestaan päätuomariksi tähän hommaan. Vaihtuvatko tehtävät vuosittain? Oikeastaan on pyritty siihen taitajaperinteeseen, että aina siirtyisi jotain ikään kuin vanhaa sieltä edellisestä kilpailusta, mikä on jo jollain tavalla tuttua. Se helpottaa järjestelytyötä, että on jo jotain pohjaa, minkä päälle lähtee rakentaa. Toisaalta kilpailijat, ketkä on niin kuin useamman kerran osallistuu mahdollisesti, niin heillekin voi olla siitä hyötyä. Ja kun harjoitellaan vanhoilla tehtävillä tuleviin kilpailuihin, niin siitäkin on sit silloin jo hyötyä. Mutta sitten toisaalta, että joka kilpailuihin tulisi jotain myös uutta, mitä ei ole vielä ehkä aikaisemmin, ainakaan täysin siinä muodossa tehty. Onko työllisyysnäkymät millaiset tällä alalla? Tällä hetkellä hyvät. Tässä just juteltiin muutaman opettajan kanssa eilisenkin päivän aikana, että meinaa joskus opintojen kannalta olla haaste se, että se työelämä imasee heitä kesken opintojen hyvinkin voimakkaasti. Et kun työllistytään, niin sitten meinaa joskus se opintojen loppuun saattaminen jäädä. Et se on niinku hieno huomata, että tällä hetkellä kyllä ala työllistää hyvin. Joo. Kiitos paljon haastattelusta ja me jatketaan sitten eteenpäin, mutta kiitos teille. Kiitos. Ja me saatiin täältä hyvä haastattelu ja palaillaan pikkuhiljaa studioon. Juontajaparinani Valtteri Makkonen. Tervetuloa studioon taas minunkin puolestani. Meillä on tässä taas mielenkiintoinen tunti edessä. Me saadaan hieman kauneutta käsitellä ja myös katsotaan, saadaanko juontajien hiukset vihdoin kuntoon. Meille tulee nimittäin kauneudenhoitoala ja hiusmuotoilu puolelta sitten laji vastaavat tänne paikan päälle. Kyllä, ja me päästään meille jo tuttuun aiheeseen sitten lopputunnista, eli tulevaisuuteen. Meille tulee tulevaisuustutkija Risto Linturi sekä kansanedustaja Olli-poika Parviainen tänne meidän studioon vieraaksi tuossa hetken kuluttua. Kyllä tulevaisuus on ollut meillä lähestulkoon jokaisen tunnin jonkinnäköisenä aiheena, ja miksei olisi. Täällä kuitenkin nuoret tekevät omia töitään ja ovat nimenomaan se tulevaisuus. Kyllä, meillä on ollut tulevaisuutta ja teknologiaa kyllä tässä parin päivän aikana aikamoisesti mukana. Taitaja ysistä vielä sen verran, että siellä on vielä ne vieläkin nuoremmat, eli 9-luokkalaiset, ja heidän finaali alkaa tänään kello 14.30 ja päättyy palkintojen jakoon sitten myöhemmin. Ja kaikki joukkueet saa nyt jonkinnäköisen palkinnon, että ei jää kenellekään paha mieli. Nyt on sitten taas jollain tavalla erikoinen hetki täällä studiossa edessä, nimittäin studion ovi käy. Jaha. Sieltä tulee näköjään Ville Viikinki, sehän on mukava, mukava saada. Tervetuloa Ville tänne studioon. Tuu vaan, tänne vaan istumaan, pääset tänne meidän väliin. Häntä jää alle. Joo, ota häntä syliin. Kiitos. No, täällä ei ole muutenkaan hirveän lämmin, niin kiva, että tämmöinen karva mukava tulee tähän. Onko Ville sulla kuuma? Vähän, okei. Okay. Mutta täällä on aika tässä studion valoissa on vähän lämmin. Joo, kyllä. Pitää noi tuulettimet kantaa kohta sisälle. Oletko tavannut saskumaskottia ja intomaskottia? Et ole tänään nähnyt vai? Et ootko nähnyt maskotteja? Et ole tänään nähnyt. Mitkä sä oot hukannut? Etkö oikein tiedä? Voi ei. Ootko Minkä? Vähän ihastunut intomaskottiin? Oi nyt. Ei nyt puhuta siitä vaikeiksi. Sitten enempää. Okei. Onko sä ehtinyt kiertämään täällä jo paljon? Joo, hyvä juttu. Koko hallinko oot kiertänyt. Joo, kävellyt. Päästä päähän. Mikä on onko ollut joku robotiikka mielenkiintoisin? Täytyykö miettiä vähän aikaa? Sun on tietysti vähän vaikea kertoa, että mikä on ollut. Kaikki on ollut mikä varmaan on? Mukavia. Automaalaus? Ei. Jo, siellä. Uiminen. Ai, risteileminen. Sehän on yllättävää tietysti. Se on ollut kaikista mukavinta. Kyllä. Joo, ootko saanut paljon uusia kavereita? Ei riitä sormetkaan. Mä laskin, tosi että 80, paljon. Mutta Oi. Tosi paljon oot halannut kaikkia. Joo. Ai, mekin ollaan uusia ystäviä, kyllä. Kyllä. Ihanaa saada Ville Viikinki tähän kyllä. studioon. Kyllä. On kesä tulossa, niin pidätkö sä Ville kesästä? Joo. Meinasitko mennä risteilemään paljon? Meinasitko uida? Ai, vai tanssia?
Joo, tanssia. Joo, mä oon tanssia. Nähnyt joskus, kun sä osaat hienosti tanssia. Joo. Tosi hienosti menee. Vielä kun saatais musiikki tähän lisäksi. Joo. Sähän voit siitä laulaa meille. Ei tarvita musiikkiakaan. Kyllä. Me hallitaan karaoke sen verran vahvasti. Se on karaokekin on? Joo. Harmi, että Ville Vikingin miksi ei unohtunut laittaa, olisi muuten kuulunut niin. Joo. Kyllä, mutta kiitos Ville Vikingin, että pääsit tänne käymään. Ja sut varmaan tapaa täällä käytävillä sitten joka puolella. Saako niin. Sua tulla sitten halaamaan, kun näitä tapaa sut? Joo, saa mahtavaa. Sitten me lähdetään seuraavaksi katsomaan tuonne kentälle, että missä Maria viilettää tällä hetkellä ja mitä hän on saanut siellä automaatioasennuksen lajivastaavan käsittelyynsä. Mennään katsomaan. Nyt ollaan täällä A-hallissa automaatioasennuksen edustalla. Mä oon Maria Suksi ja mulla on tässä lajivastaava Jouni Vuorela, hei! Moi! Mitäs täällä alueella nyt tapahtuu tällä hetkellä? No, tällä hetkellä tehdään kovasti ohjelmointia. Että väännetään Siemensille logiikkaan ohjelmaa ja katsotaan, mitä me saadaan päivän mittaan tähän syntymään. Mitä on automaatioasennus? No, se on oikeastaan vähän kaikkea, mitä nyt oikeastaan. Ja lähinnä me on otettu tähän vielä silleen, että kun vähän kapeampi alue valittu, eikä prosessiautomaatioalue. Eikä meillähän on automaatiossahan myöskin kappaletavara-automaatio, missä taas niin kuin kuljetellaan tavaroita, mutta meillä on nyt lähinnä noi nesteet ja kaasut on sitten tässä prosessipuolella. Eli yleensä putkissa liikkuva tavara. Mikä se ammattinimike on sitten tällä alalla? Automaatioasentaja. Mitä lajivastaava tekee? No, yrittää häiriä kaikki kasaan aikatauluun puitteissa ja sitten katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Ja sehän on se kupletti ja sitten jonkinlainen palaute pitää tästä saada itsellekin vielä, että huomisen päivän aikana, että miten tämä homma on mennyt putkeen. Että. Osallistutko myös tuomarointiin? No, aika vähän avustavana henkilönä tässä nyt on oltu, että lähinnä. Että. Oletteko ollut täällä sitten jo monta päivää ennen kisoja kasaamassa näitä? No, kyllähän näitä nyt viime viikko täällä jo kasailtiin jo, että kyllä tämä rakenneltu on. Mutta kaikki se loppu, mitä jäi meiltä rakentamatta, niin on ollut kilpailijoille jäänyt tehtäväksi sitten, että se on sillä periaatteella. Että. Miten tällä alalla sanoisit, että on vaikka tulevaisuuden näkymät? No, sanoisin, että no edelleen on haasteita, mutta kaikkihan on automaatiota. Se lisääntyy joka paikka. Ja aina tulee vain pienempiä yksiköitä, missä sitä tarvitaan sitä automaatiota. Ja sitä osaamista tullaan tarvitsemaan ihan varmasti. Minkä tyyppisille henkilöille tämä ammattiala sopii? No, sanotaan, että sellainen, joka on sähköstä ainakin lähinnä kiinnostunut, ohjelmoinnista kiinnostunut ja sitten erilaiset tämmöiset niin kuin no, kyllä semmoista pientä näpertämistä täytyy olla jonkin verran. Peukalo keskellä kämmentä ei passaa kyllä olla tässä lajissa. Että täältäkin löytyy semmoista jotain pikkutarkkuutta vaativia töitä. Kyllä niitä löytyy ja huolellisuutta ainakin noissa ohjelmissa tarvitsee. Ei niissä ihan niin kuin hutiloiden voi tehdä. Että laitteisto ei toimi kyllä sitten enää suunnitelmien mukaisesti. Onko tällä alalla paljon mennyt niin kuin tietokoneille töitä? No, nämä työt tehdään hyvin pitkällä kyllä tietokoneella. Että se on, että sanotaan, että sehän on silleen, että niin kuin tässäkin meidän kilpailutehtävässä, niin siinä on osa on sitä asennusta, eli ensimmäinen päivä me tehtiin asennusta ja nyt tämä toinen päivä on keskitty tähän ohjelmointiin, eli kyseisen laitteiston ohjelmointiin. Että tämähän aika lailla 50-50 menee siinä. Sittenhän jonkun verran näillähän on sitten myöskin tämmöistä huolto- ja kunnossapitotehtäviä, viahakuja ynnä, mutta tämmöistä, niin se tulee sitten tässä viimeisen päivän juttuina sitten meillä. Että. Onko kaikilla sama kilpailutehtävä? Kyllä, kaikki tekee samaa tehtävää. Että. Erottaako jo vielä tässä vaiheessa, että onko erilaisia tekijöitä? No, kyllä niitä varmaan huomaa jotain eroja, mutta mun on vähän vaikea nyt mennä tuohon sanoa sen paremmin, että kyllähän nämä nyt on selkeästi jo valikoitunut siinä semifinaalin vaiheessa, niin kuin parhaimmista on tässä. Että nämä kolme päivää sitten näyttää, kuka näistä on sitten kolme parasta ja voittaja sitten ilmeisesti.
kierteletkö paljon kilpailijoiden selän takana sitten seurailemassa? Totta kai, totta kai. Siinä, koska siinähän me nähdään, että minkälaisia tekijöitä meillä Suomessa täällä on. Onhan tässä ammattiylpeydestäkin kysymys, että nähdään, että minkälaisia kavereita meillä Suomessa on. Kiitos haastattelusta. Katsotaan, oliko siellä joku pätkäsi taas, kun meillä oli. Eli sitten täällä on haastateltavana päätuomari Ville Torvinen. Hei. Terve. Mitäs tuomarille nyt kuuluu? Nyt kuuluu ihan hyvää. Nyt aika rauhallinen vaihe. Totta kai eilen oli ehkä kun kisat alkoi, niin aina pientä vähän alkusäätöä siinä, mutta nyt on niinku sujunut. Eilinen sujuu loppupäivä hyvin ja tämä päivä on lähtenyt kyllä yllättävän hyvin käyntiin. Onko tuomarointipesti ensimmäinen vai oletko ollut monta kertaa? Tämä on itse asiassa viides kerta, että nyt on toinen kerta on päätuomarina nyt näissä kisoissa. Että kokemusta löytyy tuomaroinnistakin. Miten päädyin alun perin taitajiin? No itse asiassa itse oli kilpailemassa 2010, jolloin voitin nääni Oulussa ja sitä kautta sitten menin kansainvälisiin kisoihin, niin Euroskis ja Worldskis kisoihin ja kummassakin sitten päädyin viidenneksi sijoitukselta ja sitä kautta sitten työtkin mahdollistanut, kun oppilaitos vastaavana myöskin Siemensillä, niin sitä kautta päässyt näihin kisoihin sitten työtehtäviin, niin se on ollut ihan mukavaa. Jota on varmaan ihan mielenkiintoista vaihtelua niin kuin normityöhön. On joo, että täällä on aina mukava ilmapiiri, niin tänne aina mukava tulla ja paljon tuttuja löytyy, niin aina hienoa tapahtumia. Säkin oot ollut rakentamassa viime viikolla täällä? Mä en ole itse asiassa ollut rakentamassa. Lähinnä niinku kattonut Jounnit aina kysely, että missä mennään. Että on pysynyt kaikki hommat hanskassa ja kaikki on valmiina sitten täällä näin kilpailut alkaa. Niin. Miten tuomari, teetkö muistiinpanoja kun tuomaroit vai onko se sitten pääkopan varassa? Että? Meillä on aika vähän on semmoisia niinku kilpailun aikana niinku arvioitavia, että yleensä sitten on vasta kun kilpailu aika loppuu, niin sen jälkeen arvioidaan sitten niinku nämä työt. Et sinänsä niinku ei niin hirveän paljon tarvitse tehdä muistiinpanoa, mutta pikkusen aina pitää vähän katsella, että mitä ne kilpailijat siellä tekee. Ja työturvallisuus on ehkä se niinku pääsääntö, että katsotaan, että kaikki tekee turvallisesti työtä. Niin. Mikä on ehkä haastavinta tuomaroinnissa? No varmaan sit, jos siinä tulee jotain vähän sellaisia pieniä epäselviä tilanteita, niiden ratkaisu, että miten sitten saadaan kaikille tasavertainen niin kuin arviointi, niin se on ehkä sitten se aina haastavin puoli. Mutta kyllä siinä on aina niin hyvin onnistuttu ja avoimin mieli ja kuuntelee sitten kaikki näkökulmat, niin kyllä se yleensä sitä kautta sitten selvii. Niin. Mistä kaikkialta kouluista täällä on nyt kilpailijoita? Täällä on Oulusta, Joensuusta, Vaasasta, Turusta. Nämä ainakin oli. Voi olla, että jonkun unohdin tuota, mutta eri puolilta Suomea. Eri puolilta Suomea on kyllä. Niin. Odotatko, että kilpailijat mahdollisesti keksii jotain uusia tapoja tehdä työtä? Ja siis on oikeastaan, että niin vaikka miettii, että nämä tehdään tällä tavalla, mutta on oikeastaan 7 eri variaatioita. Että jokainen kilpailija tekee omalla tavallaan niin kuin saman tehtävän. Se on tämän lajin myös suolaa, että niin kuin pääsee näkemään useampia eri työtapoja. Sitten jotkut on sit parempia, jotkut huonompia, mutta sitten pystyy, sit, varsinkin kun nämä kilpailijat pääsee täällä vähän kiertelemään ja näkee toisten työtapoja, niin siitä ehkä sit jalostuu sit se paras työtapa. Niin. Onko tämä lajina kovin fyysinen? No se riippuu aina vähän siitä asennusosuuden määrästä, että se on sitten se fyysisin, mutta sitten ehkä myös sit toi ohjelmointi, se ehkä sitten henkistä kestävyyttä, sit, että kun kumminkin aikaa vastaan, niin on vähän paineita ja sitten kumminkin pitää saada aivot toimimaan, että saa sitä ohjelmaa siihen tehtyä. Tämä niinku vähän henkistä ja fyysistä niinku kestävyyttä vaatii myöskin. Ja. Onko jotain erityisosaamista, mitä tämä laji vaatii? No ehkä silleen niinku tietokoneen käyttö, että osaa vaihtaa IP-osoitteita ja tämmöistä niinku vähän ehkä mitä niinku normihenkilö ei sit sinänsä osaa, mutta ei sitten sen ihmeempää. Työkalut pysyy kädessä ja näin, niin sillä pärjää pitkälle. Et. Millaista kisaa odotat? No kyllä tuossa on aika tiukkaa niin kisaa, että niin, mitä katselun, niin aika tasaväkistä on ollut. Että totta kai muutamat näyttää erottuvan niin kuin tekemisen pohjalta, mutta sitten aina arviointi on sitten eri asia, että onko se onnistunut siinä sitten työssään. Mutta kyllä aika tasaista että näyttää tällä hetkellä. Niin. Joo, kiitos haastattelusta. Ja sitten voimme hetken täällä vielä katsella koneita ja palailemme studioon.
tervetuloa takaisin studioon ja kiitos Marja sieltä kentältä. Me ollaan saatu studioon lajivastaavia. Tervetuloa hiusmuotoilija lajivastaava Johanna Ojamäki sekä kauneudenhoidon lajivastaava Ritva Kipinä. Tervetuloa minunkin puolestani. Mitenkäs ne taitajakisat on lähtenyt siellä teidän työpisteellä käyntiin? Aloita vaikka Johan. No aika kiireisesti ja täydessä työn touhussa, että eilen jo tehtiin 2 työtä harjoituspäälle ja tänään on sitten aloitettu ainolle asiakkaalle tekemään ensimmäinen työ jo ohi ja siellä tuomarit ovat arvioimassa sitä tällä hetkellä. Mitenkäs siellä Ritva? No, ensimmäinen päivä oli todella kiireinen ja vähän siellä hässäköitiinkin kaikkea mahdollista, mutta eiköhän se tänään jo suju paremmin ja nyt ne tekevät siellä mallista ehostusta tällä hetkellä. 2 työtä eilen ja tänään menee 3 työtä ja meillä on erillisiä töitä. Mitenkäs puhuit siitä, että tehdään oikeille ihmisille, niin mitenkä sinne on päässyt? Oletteko te hakenut, että ketä voi tulla? Joo, kyllä me on haettu aika ahkerasti malleja ja ollut vähän vaikeatakin saada niitä malleja, koska jos tulee malliksi esimerkiksi hiusmuotoiluun, tehdään trendikäs miesten hiustenleikkaus ja värjäys, trendikäs naisten hiustenleikkaus ja värjäys, niin aika moni haluaa itse vaikuttaa siihen, että minkälaisen hiuksen saa. Ja sitten ei halua antaa sille kilpailijalle vapaita käsiä, mutta on ne saatu. Ja saatiin valitakin vielä tänään ainakin siihen ensimmäiseen työhön ne mallit. Olisin tullut, jos en olisi ollut kiinni tässä. Joo, se olisi ollut mahtavaa. Mites teillä, onko teillä käytetty? Kaikkihan kun katsoo meidän lajia nyt tuolla, niin haluaisivat sinne tulla asiakkaaksi. Mutta on siinä aikamoinen työ niin, että me saadaan vähän niin kuin tasapäisen porukka sinne. Että esimerkiksi tämä aamun työ oli karvanpoisto, niin kun tämmöiset helteet on ollut, niin kukaan nyt karvoinen on mennyt uimarannalle tätä ennen. Niin kyllä siinä aikamoinen homma on, mutta meillä on myös opiskelijaporukkaa sitten, että me on niistä katsottu, että ketkä voivat olla asiakkaana. Mutta sitten on ihan aitoja, että on ilmoiteltu, että tarvittaisiin. Kova homma ollut. Mennään vähän syvemmin sitten siihen teidän alaan tai lajiin, niin miten te näette sen alan tulevaisuuden? Meitä tarvitaan aina, eiks niin? No varmasti. Joo. Mutta mä sanoisin niin, että se varmaan muuttuu, että osa niin katsoo hyvin kapea-alaisesti, ottaa yhden työn tai sitten toisaalta hyvin laaja-alaisesti niin, että meillä kun on nämä opetussuunnitelman perusteet muuttunut niin, että me ollaan niin samaa perustetta sitten, niin meidän puolelta voi ottaa jonkun tutkinnon osan heidän puolelta. Eli ei tiedä enää, jos sanoo, että on kosmetologin nimikkeenä valmistunut, niin että mitä kaikkea osaakaan tehdä. Kun saat sitten okay. Vaikka tehdä permanentit tai värjäykset. Mitenkäs kun puhutaan kauneudenhoidosta, niin mitä kaikkea se sisältää? Koska heti ensimmäisenä minulle tulee ainakin miehenä mieleen meikkaaminen ja sellaista asiaa, mutta eikö se ole aika laaja kuitenkin? On. Mä sanoisin niin, että se nimikkeenä antaa hyvin kapea-alaisen kuvan siitä työstä, mutta niin sehän on päästä varpaisiin hyvin erilaisia hoitoja ja itse asiassa hyvin rankkaa työtä. Ja se ehostaminen on hyvin pieni osa sitä työtä silloin, kun ollaan siellä kauneushoitolassa. Mutta saattaahan joku taas erikoistua niin siihen ehostamiseen, että ottaa siitä sen oman uransa kokonaan. Miten sitten hiusmuotoiluala, miltä tulevaisuus näyttää? No nythän tosiaan ensi syksystä lähtien on hius- ja kauneudenhoitoala yhdessä. Ja tähän saakka on valmistunut parturikampaajia ja kosmetologeja. Ja sitten ensi syksynä aloittavat opiskelijat, niin sieltä sitten valmistuu partureita tai kampaajia tai kosmetologeja. Tai kosmetiikkaneuvoja vielä. Kyllä, se on vielä se neljäs suuntautumisala. Ja se toive, mikä on tullut työelämästä, on se, että edelleen olisi sitä sellaista syvää osaamista, mutta nyt opiskelijalle jää aika paljon vaihtoehtoja siihen, että hän voi valita sitä osaamista vähän sieltä toisaltakin alalta. Että näkymät on aika sillä tavalla sekavat, koska edelleen palkataan parturikampaajia, vaikka sitten voi valmistua vähän niin kuin suppeammallakin osaamisella. Mitenkäs kun puhutaan siitä, että molempia tullaan aina tarvitsemaan, niin työtilannekin näyttää siis varmasti hyvältä. No kyllä työtilanne näyttää hyvältä ja kyllä töitä aina löytyy, mutta molempia aloja yhdistää se, että 95% väittäisiin, niin työllistyy alalle yrittäjinä, eli työpaikkoja on todella vähän. Tänäkin keväänä on hyvin paljon haettu osaajia molemmille aloille, eikä tunnu oikein löytävän niin työpaikalle tekijää. Onko sitten jopa ylitarjontaa ammattikouluista vai onko yksinkertaisesti niin, että on mieluisampaa vaan yrittää? No en mä usko, että on ylitarjontaakaan, mutta sitten ala on myös niinku just sellainen, molemmat alat on vähän sellaisia, että
ei ehkä ollakaan ihan tiedetty sitä, mitä siihen alaan oikeasti kuuluu. Eli just se kuva, mikä tulee sitä kauneudenhoitoalasta, niin on sitä ehostamista ja se on sit sitä jalkojen hoitoa, käsien hoitoa, vartalon hoitoa. Ja meidän alalla se on sitä aika raakaa työtä. Seistään 8-10 tuntia päivässä, pidetään käsiä ylhäällä, leikataan hiuksia, käytetään aika voimakkaita kemikaaleja. Että vähän molempiin niin, suuntiin. Eikä välttämättä ole heti, että 4 tonnia käteen ja mersu takapihalle. Ei oikeasti joutuu raaasti hankkimaan sen palkan, mikä siitä tulee. Vaikuttaako tämä sitten jotenkin tänne taiteenkisoihin, että teidän ala niin kuin ikään kuin yhdistyy? Niin yhdistyykö teidän lajitkin vai miten, vai onko se sitten tulevaisuudessa, vaan nähdään, että miten se tapahtuu? No, tämähän on sitten niin kuin ensi vuoden työtä lajiohjausryhmälle, jossa sitten lähdetään muokkaamaan niitä uusia tehtäviä, jotka ovat sitten voimassa silloin 2019. Niin kuin, että tulee sitten suuntautumisala ja varmasti tulee jotakin, alat tietyllä tavalla yhdistyy, mutta että osaaminenhan ei voi olla niin kuin sitä yhtään. Että jos osaa leikata hiuksia, ei välttämättä osaa tehdä niitä tai niitä ihonhoitoja ja sitten niitä karvanpoistoja. Me emme vielä tiedä, mutta joka tapauksessa tulee muutoksia varmasti. Tehtävät muuttuu kokonaan ja koska tähän saakka tosiaan esimerkiksi parturikampaajat on tehnyt sekä naisia että miehiä, niin nyt osaamisalat tulee niin, että tulee niitä kampaajia, jotka tekee naisten hiuksia ja partureita, jotka tekee miesten hiuksia, ellei sitten valitse sitä osaamista ristiin. No jos mennään sitten enemmän näihin taitajakisoihin, niin minkälaiset finaalitehtävät teillä on tänä vuonna? Meillä kilpailijat tekee 5 tehtävää ja 2 niistä tehdään harjoituspäälle. Eilen aloitettiin harjoituspäätyöllä, toinen oli miesten muodikas permanenttikäsittely ja hiustenleikkaus. Ja se tehtiin sellaisen inspiraatiokuvan pohjalta, eli sieltä työstä pitää löytyä inspiraatiokuvassa olevat kohdat. Ja sitten on naisten pitkien hiusten kampaus, joka oli tämmöinen avonainen kampaus. Ja sitten on 2 tosiaan nämä trendikkäät hiustenleikkaukset ja värjäykset miehelle ja naiselle ja sitten huomenna vielä pitkien hiusten juhlakampaus ja ehostus. No meillä oli eilen vartalohoito ja sitten oli tämmöinen niin palvelun suunnittelu ja hinnoittelutehtävä. Tänään on karvojenpoisto, ehostus on menossa nyt ja sitten on kasvohoitotehtävä ja huomenna on sitten toi jalkojenhoito ja värjäykset viimeisenä tehtävä. Ja hyvin monipuolisesti tavallaan sitä koskettamishoitoa ja sitten niitä on se ehostaminenkin, mutta sitten myös tätä yrittäjyyttä näkyy niissä tehtävissä. Minkälaisia finalisteja on teillä tänä vuonna? No nehän on ihan huippuja. Me voitaisiin ottaa kaikki ne kouluun. Kyllähän ne on niinku, ne, jotka ovat finaaliin päässeet, on tämän alan helmiä. Että heillä on kova into ja halu kehittyä siinä ammatissa ja kilpailujen kautta on mahdollisuus sitä omaa osaamista kehittää aika paljon. Meidän lajissa on myös 2 kansainvälistä kilpailijaa, toinen on Itävallasta ja toinen on Venäjältä. Ja molemmat niistä treenaa Euroskillseihin tai Worldskillsiin. Millaisia taitoja näissä lajeissa tarvitaan, tai siis millaisia taitoja näissä mitataan? Millainen pitää olla voittajan? No, asiakaspalvelutaitoa, kykyä suunnitella, tehtävä toteuttaa se tietyssä ajassa ja sitten myös taloudellisuus ja kestävä kehitys. Kaikki nämä on niitä arviointikriteerejä. Hyvin samantyyppiset niin kuin asiat sieltä nousee esille. Työn suunnitelmallisuus, sitten ne työvaiheiden järjestys ja käyttöohjeiden noudattaminen, asiakkaalle soveltuvuus. Siellä on paljon, tosi paljon niitä asioita. Hyvin samoja asioita tietysti, mitä siellä työelämässä tarvitaan. No. Mutta ennen kaikkea mä korostaisin sitä, että meidän alan ammattilaisilta tarvitaan niitä sosiaalisia taitoja. Että kaikki ihmiset pitää pystyä kohtaan ihan missä tahansa tilanteessa. Ja asiakkaisiin pitää pystyä myös koskettaan. Miten sä ootko huomannut, että kun puhuit ulkomaalaisista, että siellä on pari vahvistusta sieltäkin, niin onko Suomi millä mittarilla tällä hetkellä heihin nähden? No kyllä he ovat erittäin taitavia. Että he ovat tietysti ehkä jo vähän vielä sillä seuraavalla tasolla, että me ollaan nyt perustutkinnon tasolla. Hehän ovat opiskelijoita ja he treenaavat sitten niihin Euro- ja Worldskillseihin, että äärettömän hyviä ammattilaisia. Toki ovat ne meidänkin kilpailijat kyllä. Ja suomalaiset kosmetologit ovat haluttuja ulkomaille töihin. Antakaa vielä nopsasti joku vinkki kesän trendeistä. Käyttäkää aurinkovoidetta. Joo, se oli se mahtava ohje kyllä eilisenkin päivän seurauksena, mutta kannattaa kosteuttaa hiuksia ja pitää huolettomia kesähiuksia ponnarilla vaikka. Me ollaan täällä näiden loistevalojen poltteessa koko ajan, niin päästään myös täällä palamaan. En tiedä, tarviiko
täällä aurinkorasvaa. Mutta nyt lähdetään sitten katsomaan jälleen lajiesittelyjä. Kiitos haastattelusta. Aloita seikkailusi Voijonmaalta. Olemme Tampereen messu- ja urheilukeskuksella taitaa tapahtumassa C-hallissa liikkuvien työkoneiden pisteellä tuomari Mikko Lauttasen kanssa. Mikko, mitä kilpailijat tekevät juuri nyt? Tässä on takana menossa tämmöinen isompi huoltotehtävä, eli moottorin venttiilien säätö. Ja sen lisäksi on tässä toisella puolella menossa tämmöinen vian etsintätehtävä. Mitä sä tarkkailet tässä suorituksessa? No, meillä on aika montakin kohtaa tässä tarkkailtavana, mutta täällä on tämmöinen työn suunnitelmallisuutta, sen loogista etenemistä, työkalujen tehokasta käyttöä, työturvallisuutta, huolellisuutta ja ajan tehokasta käyttöä. Mikä se on tämän liikkuvien työkoneiden finaalitehtävä? Se on nyt juuri nämä tehtävät, mitkä tässä on. Tässä on vielä kolmas tehtävä, on semmoinen erittäin haastavan sylinterin korjaus ja kunnostus. Kauanko tällainen suoritus sitten kestää? No, toi huoltotehtävä tuossa kestää varmaan kauiten. Siihen on annettu aikaa 6 tuntia, minkä pitäisi nipin napin riittää siihen. Ja viehakutehtävähän on sitten vähän semmoisesta oikein hyvästä loogisesta etenemisestä. Siinä tehtävässä voi suorittaa jopa 3 tunnissa, mutta saattaa mennä jopa se 6 tuntia, tai voi olla, ettei selviä enää koskaan. Mikä tässä tehtävässä on sitten vaikeinta? Kummassa näistä? Kummassakin. No, se tehokas ajankäyttö on ainakin tuossa huoltotehtävässä se kaikista haastavin, ja tuommoiset työturvallisuusjutut. Ja sitten noissa viehakutehtävässä on varmasti haastavinta se semmoinen, että osaa loogisesti päätellä ja edetä siinä tehtävässä. Minkälaista osaamista tämä tehtävä sitten vaatii, tai kumpikin näistä tehtävistä? No, sehän vaatii esimerkiksi tämän meidän metsäkoneen asentajakoulutuksen taustalle, että nämä kaverit on molemmat jo niin kuin suorittanut koulunsa ja ovat täällä vielä tekemässä tätä kilpailua sitten. Missä työtehtävissä he voisitte toimia tämän valmistumisen jälkeen? Se kenttä on kyllä varsin laaja, että ihan tuolta mitä tahansa liikkuvia työkoneen asennusta ja korjausta ja sitten ihan vaikka paperitehtaisiin, tuommoista, missä vaaditaan hydrauliikan ja mekaniikan hyvää osaamista. Mitkä on sitten ollut valmistuneiden työllistymisnäkymät tällä hetkellä? No, tällä hetkellä on ihan 100% työllistyminen, että aika hyvät on ilmeisesti. Ja enemmänkin työllistys, mutta ei ole valmistuvaa niin paljon. Onko tässä lajissa sitten jotenkin mahdollista saada lisäpisteitä? No, tällä hetkellä ei. Tämä on nyt näytöslajina tässä taitajakilpailuissa, mutta ehkä sitten se, jos se siirtyy SM-kilpailuksi, niin sitten mietitään niitä lisäpistejuttuja. Oletko sä itse ennen osallistunut taitajiin? En, tämä on mun ensimmäinen kerta. Miten sä oot päätynyt sitten tuomariksi tänne? Mä oon opettajana täällä Tredussa, niin näitä asentajia opetan, näitä raskaskoneasentajia, niin sitä kautta. Ootko kokenut tämän tuomarointitehtävän haastavaksi? Kyllä, ehdottomasti. Tää teettää todella paljon töitä noin niin kuin ennen kilpailuja, kaiken näköistä järjestelyä ja muuta hommaa. Että kyllä se melko haastavaa on. Mikä on ollut sitten haastavinta tässä tuomaroinnissa? No, ehkä miettiä noi kilpailutehtävät sellaisiksi, että ne kerkeäisi tekemään tämän päivän aikana ja ne olisi riittävän haastavia ja vaikeita, että niistä kaikki pääsisi läpi. Millaista kisaa odotat? No, varmasti rentoa ja hyvää. Nämä pojat on ainakin tässä
tunnen, koska on mun oppilaita. Niin. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Missä lajissa kilpailet? Asiakaspalvelu ja myynti. Koska sait tietää taitajakilpailusta? Taisi olla tuossa tokona vuonna, kun opettaja tuli kohtuu extemporeisesti kysyä mua mukaan sinne kisaan, että silloin taisi tulla ensimmäisen kerran informaatioon. Oliko alusta asti selvää, että osallistut kisaan? Ei kyllä ollut itse asiassa. Mun opettaja sai kyllä vähän jankata sitä, että mä lähden sinne kanssa mukaan. Oli vähän kisailijoista puutetta, että ei ollut kyllä ihan selkeä homma alusta asti. Milloin olet aloittanut valmistautumisen kilpailuun? No en ole itse asiassa aloittanut edes vielä, että nyt tässä vielä on kuitenkin hyvät pari kuukautta kisaan aikaa, että mä nyt aletaan kertaa niitä finaalitehtäviä ja kun ne tulee julkaistaan, että mitkä siellä on pääaiheena, että kyllä lähdetään sitten saman tien reenaan, kun tulee vaan tietoon. Että. Mikä on vahvuutesi lajissasi? Lajissa varmaan sellainen, mä koen mun vahvuutena sen, että mä pystyn aika hyvin samaistumaan sitten asiakkaan ongelmia siihen, että pystyn sosiaalisesti kanssa käymään sen kanssa hyvin keskustelua, niin koen sen mun vahvuudeksi. Olet aiemmin päässyt taitajakilpailuissa semikilpailuihin asti. Miten taitosi ovat kehittyneet edellisestä kerrasta? Siinä suhteessa ainakin on kehittynyt, että ylipäätänsä asiakaspalvelutilanteet tuntuu sulavemmilta ja on helpompi käydä se kanssakäyminen asiakkaan kanssa, että se on varmaan kehittynyt eniten. Jännittääkö? On sellainen pikkuinen jännitys koko ajan, että ei mitään sellaista kauhean pahaa, mutta kyllä sen tietää, että jotain on tulossa. Millaisen kokemuksen toivot saavasi irti taitajakisasta? Positiivisen, monipuolisen ja kokemusrikkaan. Millaista hyötyä uskot, että taitajakilpailuun osallistumisesta on sinulle tulevaisuudessa? Mä veikkaisin, että se auttaa työmarkkinoilla tulevaisuudessa tosi paljon ja valmistaa työelämään ylipäätänsä. Millaisia tulevaisuuden suunnitelmia sinulla on taiteen jälkeen? Jos silloin suurempia muuta kuin, että armeija pitäisi käydä ja sitten jatko-opiskelee luultavasti. Olla taitaja, sä oot voittaja, taidolla tulevaisuuteen. Mä oon Joona ja kohta täyttelin 20 tuossa ensi kuussa. Mä opiskelen tästä Gradussa liiketaloutta ja yrittäjyyden puolesta ollaan täällä kisaamassa. 3 hengen joukkue tuossa kisassa on, että se on aika tiimistä ryhmäpeliä. Nyt on viimeinen vuosi menossa ja viimeiset pari kuukautta tässä, että vielä pakko koittaa kisoissa, että miten pärjätään. Tiedettiin tai kuultiin taitajakilpailusta tuossa ekan vuoden syksyllä tuossa 2,5 vuotta sitten, kun osallistuttiin vähän toisenlaiseen kilpailuun, niin siinä niinku yhteydessä sitten. Oli tämmönen Yhdysvaltain suurlähettilään järjestämä semmonen Ambassadors Challenge, missä piti sitten pitchata liikeidea 3 minuuttiin ja sitten katsoa, että pääseekö jatkoon ja englanniksihan se oli ja sitä voi päätellä, että mitä se meni. Siitä asti kun ollaan toi ryhmä saatu kasaan ja sitten kun niistä kuultiin, niin kyllähän se heti ekana vuonna sitten piti koittaa ja finaali siinä päästiin silloin ja nyt mennään taas. Milloin oot aloittanut valmistautumisen tän vuoden taitajakisaan? Siellä aloitettiin tossa pari päivää ennen semifinaalia, että ei nyt hirveen ajoissa, mutta sopivasti kun on sitä kokemusta ja tullut tästä kisoista. Siellä kehrättiin vähän, kun ei finaaliin päässyt tuossa viime vuonna, niin ehdittiin sitten käymään läpi vielä, että mitäs me kilpaillaan ja mitä me tehdään. Että parasta on varmaan se, että saa tehdä kavereiden kanssa sitä, että mistä kaikki tykätään ja on se kisa on kivaa, kun kaikilla on kilpahenkisiä henkilöitä. Haastavinta on varmaan aikataulut yleisesti, että kun ideoita on niin paljon, että sit kun ne kaikki pitäisi saada siihen tiettyyn aikaan sitten sinne paperille ja palautettua. Niin. Mulla on meidän parhaat kirjoitustaidot ja mä oon sitten kanssa kriittisin tyyppi meistä, joka haastaa sitten meitä ajattelee vähän eri tavoilla. Tämä kilpailu just auttaa siinä niin kuin esiintymisessä ja sitten siinä, että pitää aikataulusta tosiaan aika tiukasti kiinni, koska jos palauttaa vähänkin myöhässä, niin se on automaattisesti 0 pistettä sitten siinä kohtaa. Että
pitää niin kuin oppii olemaan täsmällinen. No nyt olisi tarkoitus tässä keväällä hakea tuonne Tamkin Pro Akatemia ja sinne sitten päästä intin jälkeen opiskelemaan. Kyllähän se kultamitali sieltä olisi hyvä nyt tähän viimeiseen kertaan ottaa. Ja hetken päästä tulee Olli-poika Parviainen ja Risto Linturi puhumaan tulevaisuudesta tänne studioon, mutta käydään sitä ennen katsomassa, mitä Anna on löytänyt Junior Skills-tapahtuman yhteydestä. Täällä taiteilijakisan yhteydessä järjestetään nyt ensimmäistä kertaa Suomessa myös Junior Skills-kilpailuja. Tässä aiheena tai lajina on Mobile Robotics ja minulla on haastattelussa tämän kisan tuomari Timo Tiusanen. Tervetuloa. Kiitos. Mistä tässä Mobile Robotics-kisassa on kyse? Kysymys on siitä, että ensimmäistä kertaa peruskouluikäiset 14-16-vuotiaat pääsee osallistumaan tämmöisessä nykyaikaisessa lajissa, eli robotin rakentamisessa. Ensinnäkään peruskouluikäiset ei ole aikaisemmin päässeet osallistumaan taiteilijakilpailuun, ja sitten tällaista mahdollisuutta ei ole aikaisemmin annettu peruskouluikäisille. Eli peruskouluun on tullut robottien rakentaminen ja robotiikka opetussuunnitelmiin virallisesti viime syksynä, mutta esimerkiksi nämä joukkueet on rakentaneet robotteja jo muutamia vuosia. No, miten tämä laji on sitten valittu Junior Skills-kilpailun lajiksi? No, tällä hetkellä tämä on ainut laji Suomessa. Viime vuonna järjestettiin World Skills-tapahtumaa ja siellä oli 3 Junior Skills-lajia ja yksi niistä oli tämä Mobile Robotics. Mutta koska robotiikka on tulossa vahvasti kaikille elämänalueille, kaikille koulutusalueille, niin sen takia tähän vahva kiinnostus ja vahva halu lähteä kehittämään tämän alan opetusta. No, miten sinä päädyit sitten tuomariksi tähän Junior Skills Mobile Robotics-kisaan? No, edustan täällä RoboEdu ry:tä ja RoboEdu on yhdistys, joka on perustettu muutamia vuosia sitten tukemaan ja edistämään robotiikan opetusta eri kouluasteilla ja sitten järjestämään myöskin erilaisia kilpailuja tämän asian eteenpäin viemiseksi ja tukemaan myöskin näiden kilpailijoiden opintomatkoja tai kilpailumatkoja ulkomaille. No, tähän kilpailuun on joukkueet kutsuttu. Millä perusteella kisaajat on valittu? No, tähän on haluttu sellaisia kilpailijoita, joilla on jo jonkun verran kokemusta, joilla on muutamia vuosia takana robotiikan opetuksesta peruskoulussa. Ja sitten me ollaan otettu vertailuryhmäksi kutsuttu koulutuskeskus Salpauksesta toisen asteen opiskelijoita, ensimmäisen ja toisen vuosikurssin tämmöinen opiskelijakaksikko, että voidaan sitten jälkeenpäin verrata, että millä tasolla kukin näistä joukkueista kilpailee ja kuinka paljon eroa peruskoulun ja toisen asteen välillä. No, mitä tässä tehtävässä sitten, tai mitä tämä tehtävä edellyttää? No, tämä tehtävä edellyttää, tässä oli ennakkotehtävä, jossa oppilaille lähetettiin tai kisajoukkueille lähetettiin väriantureita 2 kappaletta ja sitten 5 kappaletta erivärisiä palloja ja pyydettiin perehtymään tämän värianturin käyttöön ja rakentamaan semmoinen lajittelija, jolla väripalloja voidaan lajitella, tunnistaa ja lajitella. Ja nämä kilpailijat ei tienneet sitten tänne tullessaan, että mikä se varsinainen kilpailutehtävä on, ja se varsinainen kilpailutehtävä näkyy tuolla taustalla. Eli siellä on tuommoisessa putkessa 50 kappaletta väripalloja, ja näiden kilpailijoiden tehtävänä on täällä 3 päivän aikana rakentaa sellainen robotiikka- ja automaatiojärjestelmä, jossa on vähintään 1 liikkuva, eli mobiilirobotti, ja 1 kiinteä robotti- tai automaatiojärjestelmä. Ja 3 minuuttia on aikaa kisatehtävässä suorituksessa siirtää noita väripalloja tuolta putkesta näihin ja lajitella näihin tässä kentän edessä oleviin putkiin, joissa on merkitty noi värit. Ja siellä saa pisteitä sitten sitä mukaan, että kuinka paljon palloja on saatu sieltä siirrettyä, ja jos ne on saatu siirrettyä vielä oikeisiin putkiin, oikein väriset pallot, niin silloin siitä saa maksimipistemäärän. No, mitä sellaisia henkilökohtaisia ominaisuuksia tämä vaatii kilpailijalta? No, tämä tietenkin ensinnäkin tämä 3 päivän suoritus on sellainen, että
että tuota, se vaatii semmoista keskittymiskykyä ja pitkäjänteisyyttä ja jonkinlaista turnauskestoa, että tuota, se on varmasti aika raskas kaiken kaikkiaan. Ja nämä kilpailijat hän ei saa keskustella yleisön kanssa eikä ne saa keskustella toisten joukkueiden kanssa. Tauot pidetään kaikki yhtä aikaa ja silloin tauoilla ei myöskään saa keskustella keskenään. Mobiililaitteet on heiltä viety pois ja tuota, nettiyhteys, että heillä ei, heidän täytyy niin kuin tehdä se koko kilpailusuoritus täällä paikan päällä. Selvä. Kiitos Timo Tiusanen ja sitten takaisin studioon. Kiitos Anna sieltä kentältä ja tervetuloa takaisin studioon. Me olemme saaneet tänne studioon arvovaltaisia vieraita. Tulevaisuuden tutkija Risto Linturi, oikein paljon tervetuloa. Kiitos. Sekä kansanedustaja ja eduskunnan tulevaisuusvaliokunnan jäsen Olli-poika Parviainen. Moi moi. Tervetuloa minunkin puolestani. Olitte juuri keskustelemassa ja puhumassa Taidolla tulevaisuuteen -seminaarissa. Minkälainen tapahtuma se oli? Tai seminaari? No, me käytiin läpi oikeastaan sitä, että miten tämä meneillään oleva työn murros ja kaikki tämä digitalisaatio ja muu, joka muuttaa yhteiskuntia, niin miten se vaikuttaa tulevaisuuden työelämään ja ammatteihin ja miten kun ihmiset kouluttautuu, niin mitä kannattaa huomioida ja mitä pitää osata, jos haluaa pärjätä sitten näissä muutoksissa. Ja sitten puhuttiin kaikkea lähtien roboteista ja päätyen tulevaisuuden ammatteihin. No, miltäs tulevaisuus teidän silmiin näyttää? Alta vaikka Risto. Aika nopeassa muutoksessa on. Et mennään yhtä isoon muutokseen kuin siihen, kun mun isoisäni meni veljensä kanssa kaupunkiin kouluun. He otti lehmän mukaan, kun ei silloin ollut, no ei ollut maitokauppa eikä muuta, mutta ei kannattanut rahaa ottaa, kun se olisi varastettu, niin tämä lehmä oli heidän pankkinsa. Ja se oli siihen aikaan ihan normaalia. Ja nyt jos tässä seuraavan 20-30 vuoden aikana, niin kun nyt työelämään astuvat, tekee töitänsä vielä silloin, niin muutos tulee olemaan yhtä iso, niin kyllä siinä aika suurten kysymysten äärellä ollaan. Mites Olli-poika? No joo, just näin. Ja ehkä korostuu vielä se, että kun mietitään tulevaisuuden osaamista, niin me ei voida täydellä varmuudella tietää edes, mitä ominaisuuksia meiltä tarvitaan tai mitä nimenomaista ammatillista osaamista, mutta se tiedetään, että esimerkiksi oppimaan oppiminen tulee korostua entisestään. Ja koulutus ei ole enää yksi raide, jota pitkin mennään ensin kouluputken läpi sitten yhdelle työuralle ja sitten eläkkeelle, vaan se on enemmänkin tällainen risteävien polkujen verkosto. Ja elämässä voi tulla hyvinkin yllättäviä tilanteita matkan varrella. Ja tietenkin tämä meneillään oleva valtava teknologiamurros vielä vahvistaa sitä. Joo, joitakin asioita, joista voidaan sanoa, että ne on semmoisia pysyvyyksiä, että niitä luultavasti tarvitaan hyvin pitkään, mutta sitten siinäkin kohdassa täytyy niin kuin ihmissuhdetaidot esimerkiksi, niin kuinka paljon auttaa tekoäly, joka kertoo mun korvaani kuiskuttaa, niin kuin mitä sä nyt ajattelet ja onko pelkoa tai jännitystä tai jotain. Et tavallaan isoin juttu, mitä tekoäly tuo meille, niin se on se puhuttu tukiäly, joka tulee meidän viereen ja neuvoo meitä sellaisissa jutuissa, mitä me ei kokonaan osata. Ja osa niistä neuvoista on oikein hyviä ja osa on huonoja. Ja silloin meidän tärkeimmäksi taidoksi tulee oppia selviytymään niiden koneiden kanssa. Ymmärtää, mitkä on niiden rajoitukset, ymmärtää, missä kohden ne tekee suuria virheitä ja ehkä ymmärtää vähän sitäkin, että mihin ne maailman johtaa. Kyllä, ihminen voi tehdä virheitä, mutta katastrofin saa aikaa väärin toimiva kone. Ja nämä väärin toimivat koneet, kun tulee paljon koneita, niin niissä on sitten yhä oudompia ja hullunkurisempia ongelmia, mitä ne saa aikaan, ja karmeampiakin. Ja silloin niin kuin sen kaiken sekamelskan selvittäminen on yksi ihmisen isoja tehtäviä. Vähän niin kuin nyt yksi iso haaste on ilmastonmuutoksesta selviäminen, joka sekin on koneiden aikaansaannos. Näetkö sinä suuren riskin, kun tämä niin paljon robotisoituu esimerkiksi? Näetkö sinä suuren riskin, että se voi jossain kohti mennä yli? No siinä on paljon isoja riskejä. Sotarobotit tuli noissa keskusteluissa esiin ja sehän on valtavan iso riski. Ja
ja on monta muutakin riskiä niin kuin robotisaatiossa, vaikka nyt se, että joku terroristi kaappaisi robotteja tai ryhtyisi käyttämään niitä erilaisiin tarkoituksiin, tai sitten ihan semmoinen, että joku kehittää jonkun tekoälyohjelman, joka osaa valittaa, tehdä viranomaisvalituksen mistä asiasta tahansa, vedoten kaikkiin lainsäädäntöihin, oikeustapauksiin, EU-direktiiveihin ja lähettää sen kaikille viranomaisille, joita se voisi koskea, niin napin painalluksella saa tehtyä valituksen, joka on 1000 sivua pitkä, täyttä asiaa ja lähtee 1000 eri ihmiselle, joiden kaikkien on käsiteltävä se. Niin kyllähän tästä tulee aika hurja sekamelska. Millaisia ammattilaisia sitten tulevaisuudessa tarvitaan vai korvaako kaikki tekoälyt ja robotit ihmiset? No mä en usko, että ihmistyötä tullaan korvaamaan, mutta ihmistyön tulee muuttumaan tietenkin. Eli meillähän on ollut teollisia vallankumouksia ennenkin ja usein niissä on käynyt niin, että joitain ammattikuntia on kadonnut ja jotain osaamista ei ole enää tarvittu, mutta sitten on tarvittu jotain muuta. Et eipä kukaan muistele enää sitä, että ennen mekaanisten kellojen keksimistä meillä oli ihmisiä, jotka toimivat herätyskelloina ja herättelivät teollista työväkeä tehtaaseen ajoissa, ja sitten kun tuli kello, niin se syrjäytti sen. Eli tällaisia tullaan varmasti näkemään, mutta jos puhutaan vaikka roboteista ja kaikesta, mitä niihin liittyy, niin edelleen tullaan tarvitsemaan ihmisiä suunnittelemaan, huoltamaan, hallinnoimaan ja niin edelleen. Ja ehkä ideaalitilanne olisi sellainen, että ihminen voisi käyttää kaiken kapasiteettinsa sellaiseen työhön, mikä on mielekästä, että sellaiset työt, mitä ihmiset eivät ensisijaisesti halua tehdä, niin niitä tekisi sitten kone. Mutta tietenkin koneiden kanssa pitää olla tosi tarkkana, ja meillä on nyt esimerkiksi iso keskustelu menossa ihan politiikassa siitä, että miten suhtautuu vaikkapa autonomisiin aseisiin. Eli pitää myöskin olla selkeät pelisäännöt siitä, että mihin kaikkiin koneita voidaan käyttää ja millä ehdoilla. Joo, kyllä mä luulen kanssa, että se niin kuin työn määrä sinänsä. Työ voi hajautua, tulla paljon paikallisemmaksi, voidaan lisätä yksilöllisyyttä, kun niin kuin käsityö voi tulla takaisin uuteen valtaan, kunhan käsityön tekijällä on tarpeeksi hyvät älykkäät koneet, niin hän voi tehokkaasti tehdä yksilöllisesti asiakkaalle asioita asiakkaan odottaessa, vaikka kenkiä tai vaatteita tai muuta, semmoinen, joka nyt ei ole enää niin helppoa ja on liian kallista tällä hetkellä, niin se tulee halvemmaksi, silloin sitä voi tehdä. Mutta sitten on tämä hallinnointi, että jos katsotaan mitä yrityksissä tällä hetkellä tehdään, niin suuri osa ihmisten ajasta työpaikoilla, sitten kun mennään vähän eteenpäin sillä uralla, niin kuluu siihen, että ihmiset keskustelee kokouspöydässä keskenään siitä, mitä koneet tekee seuraavaksi. Ja tämä työ varmaan tulee lisääntymään, että me vaan keskustellaan ja kinataan tai perustellaan ja selitetään ja veivataan asiaa. Ja se on sitten se työ. Ja koneet tekee sen niin kuin fyysisen. Hyvä ehkä esimerkki aamulta vielä oli, että esimerkiksi puhutaan paljon, että hoitaako hitsausrobotti jatkossa kaiken hitsaustyön. Käytännössä kuitenkin, jotta se ohjelmoija tuskin osaa hitsata hitsausrobotin kanssakaan, vaan tarvitaan edelleen hitsausalan osaaja, joka osaa hallinnoida sitä hitsausrobottia. Eli se hitsaajan työ saattaa muuttua, mutta se on kuitenkin edelleen hitsaustyötä. Että tavallaan kannattaa nähdä koneetkin vaan, että meillähän on apuvälineitä jo nyt, että harva tekee duunia pelkästään jollain kivikautisilla välineillä joka tapauksessa. Joo, ja tärkeä pointti tuossa on se, että se mitä koneet tekee on halpaa. Ja tuossa kohdassa, niin jos se hitsausrobotti tekeekin sen niin kuin korun näköiseksi sen jutun, jonka se ihminen ehti tehdä vaan hyvin pelkistetyksi, niin me voidaan saada paljon hienompia asioita, paljon yksilöllisempiä asioita kuin aikaisemmin sen vuoksi, että me saadaan paremmat koneet. Sitten vielä nopeasti, nyt kun ollaan taitajakisoissa ja täällä on ammatillinen, niin nopeat vastaukset. Nyt jos lähtisitte opiskelemaan jotain ammattia miettien tulevaisuutta, niin mikä se olisi? Risto voi olla. Sisäviljely kiehtoo niin ihan kun ikää tulee lisää, niin puutarhanhoito on se, mitä on historian saatossa aina pidetty tärkeänä. Solli poika.
kaksi vaihtoehtoa. Joko mä lähtisin opettelemaan ohjelmointia eri kielillä, mulla on jonkun verran siihen taustaa, mutta on kadottanut sen osaamisen, niin luulisin, että musta voisi tulla ihan hyvä koodiorja jonnekin pienellä harjoittelulla. Tai toisaalta sitten voisi kiinnostaa matkailualakin. Esimerkiksi luonto- ja ympäristömatkailu yleistyy tosi paljon, niin se voisi olla ehkä niin mielelle vielä mukavampaa. Kyllä. Kiitos oikein paljon haastattelusta, Olli Poika ja Risto. Tästä aiheesta olisi voinut puhua vaikka kaksi päivää tulevaisuudesta, robotisaatiosta ja teknologiasta, mutta kiitos, että tulitte vieraaksi. Kiitos. Kiitos minunkin kiitos. Puolestani. Ja nyt lähdetään sitten katsomaan jälleen finalistivideot. Messuhallin aulassa. Ketäs meiltä täältä löytyy? No, mä oon Minttu Seppälä. Mä oon tuossa infopisteellä. Miten eilinen taitajapäivä sujui? Hyvin, ainakin aamulla tuli tosi paljon porukkaa ja kaikki meni tosi hyvin. Oliko kävijämäärä odotettu, että tuliko sen verran ihmisiä kuin oli odotettukin? Joo, kyllä. Mitä sun tehtäviin kuuluu täällä infopisteellä? No, tuohon just tulee ihmisiä kyselemään, niin kuin, että missä paikkoja on ja näin, ja opastan sitten oikeisiin paikkoihin ja sitten me jaetaan just näitä tällaisia passeja ja tällaista. Mitä odotat tältä päivältä? No, että tulee paljon ihmisiä ja kaikilla on kivaa. Ja onko tähän saakka ilmennyt minkälaisia ongelmia? No, ei oikeastaan, paitsi että nämä passit on kyllä loppunut, että niitä ei olla päästetty antaa enää eilen tai tänään, mutta muuten kaikki on ihan hyvin sujunut. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Olemme täällä tällä hetkellä täällä ulkoaulueella täällä kuljetuslogistiikan pisteellä ja tässä haastattelussa meillä on Mari Vasarainen. Ensimmäisenä Mari, mitä kilpailijat tekevät juuri nyt? Juuri nyt on menossa lastaustehtävä trukilla suoritettava ja sitten tuolla on myöskin ajoneuvotrukin ja vaihtolava laitteen suoritustehtävä menossa. Sitten lisäksi meillä on lähtee tästä kisa-alueelta aina taloudellisen ajon lenkki ihan tuonne yleiseen liikenteeseen, se on vielä menossa. Mitä tarkkailet suorituksessa? Suorituksessa päätuomarin tehtävänä on tarkkailla, että kaikki sujuu niin kuin on suunniteltu. Arviointi on oikeudenmukaista ja tasapuolista ja että kaikilla on hyvä mieli. Mikä on finaalitehtävä? Finaalitehtävä koostuu meillä erilaisista yksittäisistä tehtävistä, joista muodostuu itse asiassa kokonainen kirjo, mitä nykypäivän tavaraliikenteen kuljettajan tehtäviin kuuluu. Meillä on myöskin linja-autotehtävä, jossa sitten vähän painotetaan enemmän sinne asiakaspalveluun ja liikenneonnettomuustilanteessa toimimiseen. Mutta täällä on kaikki eri semmoiset perusasiat, mitä tavaraliikenteen kuljettajalle nykyisin kuuluu. Kauanko suoritus yleisesti kestää? 10 tuntia. Se on se yhden kilpailijan tämän 2,5 päivän kilpailupäivän yhteissuoritus. Määrä. Mikä tehtävässä on erityisen vaikeata? Ehkä se on nämä 8 finalistia täällä, niin he edustaa tietenkin meidän alan, kuljetusalan huippuja, niin tällaisessa kisatilanteessa niin se on aina se hermojen pitäminen ja siihen tekemisen keskittyminen, koska taidot, tekniset taidot on hiottu jo huippuus. Mistä päin Suomea oppilaat ovat tänne saapuneet? Kaikki 8 finalistia on eri puolilta Suomea. Pohjoisin on Rovaniemeltä ja eteläisin löytyy tuolta Saimaan alueelta. Entäpä sitten alan työllisyysnäkymät, millaisilta ne vaikuttavat? Oikein hyvät. Joka vuosi tarvitaan 5000 uutta työntekijää. Niille löytyy työpaikkoja. Kun kuljetusala työllistää semmoinen 150 000 henkilöä, niin työt ei lopu Suomesta, näitä ei viedä Kiinaan. Erottuvatko finaalissa jyvät akanoista? Kyllä erottuu. Nämä on hyviä monipuolisia tehtäviä, joilla löydetään vielä ne huipuista huiput. Millaista kisaa tänä vuonna odotat? Tiukkaa kisaa. Tämä ensimmäinen kilpailupäivä on näyttänyt sen, että hyvin tasasta tulee olemaan. Entäpä sitten vielä jotain, mitä haluaisit sanoa taitajakisassa kävijöille? Tulkaa tänne ulkoalueelle katsomaan oikein hyvää kuljetusalan meininkiä. Ja aurinkokin paistaa, niin mikäs täällä on seuratessa hyviä suorituksia.
Kiitoksia paljon haastattelusta. Kiitos. Ja seuraavaksi meidän haastattelussa onkin kuljetuslogistiikan tuomari Kari Jäppinen. No niin Kari, mitä tuomari oikeastaan tekee? Seuraa tuota kilpailusuoritusta ja tekee sitten arviointia ja lopussa vetää yhteen tuo tilanne, mikä tuossa kahden aikana saadaan aikaan ja siitä muodostuu pisteet. Miten tällaiset tehtävät valitaan? Se on tämmöisen lajiohjausryhmä tekee näitä tehtäviä ja sitten kokeillaan tietysti ennakkoa, että ne on mahdollista tehdä yleensäkin ja määrässä ajassa ja kyllä ne erot löytyy joka tapauksessa. Entäpä minkä tavoin te päädyitte juurikin tuomariksi? No, me olemme tavaran laitetoimittajana ollut tässä 10 vuotta näissä taiteenkisoissa ja sitä kautta tästä tuli vähän niin kuin perinne. Et meillä on koneet on täällä ajossa ja täällä ollaan työelämän edustajana. Ovatko lajit jollakin tapaa vaihtuneet vuosien saatossa? No meillä oikeastaan trukkimaailmassa ei hirveästi ole vaihtunut. Tavaraa käsitellään erilaisilla trukeilla, yleensä kuorma-autoon tai rekkaan liittyvissä tehtävissä. Onko sitten 30 vuoden aikana silti jotakin lajia jäänyt myös pois ohjelmistosta? No joo, ilmeisesti pikkuhiljaa siirrytään sinne sähköinen puolelle ja ehkä helpottaa niin kuin ihmisten työtä, niin paljon enää lempata tavaraa kuin ennen ja lähinnä sitä kautta. Onko vuorostaan jotain uutta tullut mukaan? No, tällä hetkellä ei oikeastaan hirveästi mitään uutta. Että kaikki trukit on samantyyppisiä ollut vuosikausia ja pikkuhiljaa ehkä tulee automaatioon, mutta ei vielä oikeastaan tänne kuljetuspuolelle, mutta varastotoimintoihin. Millä tapaa tällainen teknologioistuminen on sitten vaikuttanut muun muassa tähän teidän alaanne? Oikeastaan niin, että siellä siirrytään enemmän puhtaampiin polttoaineisiin ja siirrytään sähkökoneisiin. Ja se on ehkä se suurin, mitä siellä on tapahtunut. Millä tavoin te näette lajinne tulevaisuuden? Kyllä mä sillä luottavasti uskotaan tähän ja tämä nuoris, joka täällä töitä tekee ja kilpailu suorittaa, niin kyllä mä luotan siihen, että hän pystyy meidän eläkkeet vielä maksamaan. Että ammattilaisia suuremmassa määrin jo nyt. Millainen työllisyystilanne alalla juuri tällä hetkellä vallitsee? Jos ajatellaan meidän bisnestä, niin kyllähän varasta-ala on yhtä lailla kasvava ala tällä hetkellä, että töitä on hyviä tekijöille. Ammattitaisille tekijöille löytyy kyllä töitä. Jos tapahtuu semmoinen juttu, että tuomari jostain syystä estyy tehtävästä, mitä silloin tapahtuu? Meillä on tässä useampi tuomari, että esimerkiksi jos sattuu olemaan tuomarina kyseisen koulun opettaja, niin hänet jäävätään ja joku hän korvaa siinä sitten. Millainen merkitys juuri taitajakisalla on sinun alallesi? Kyllä se tuo näkyvyyttä trukkialalle ja tietysti yrityksille sinällään, mutta kaiken kaikkiaan niin kun antaa näkymään siihen, että mitä kaikkea trukeilla tehdään. Tekevätkö sitten tuomarit ja muun muassa päätuomari jonkinlaista yhteistyötä kilpailun aikana? Tietysti selvitellään, jos on esimerkiksi vastalautetilanteita vastaavia. Että, ja päätuomari antaa sitten kyllä meille ohjeita, jos pisteytyksessä on epäselvää tai vastaavia asioita. Miten finaalitehtävä mittaa tällä kertaa osallistujien ammattitaitoa? Nämä on ihan normaali tehtäviä, mitä työelämässä porukka joutuu tekemään ja kyllä siinä katsotaan niitä eri osa-alueita, että tavara kulkee ja laitteita käytetään oikein, tehdään asiat työturvallisesti ja niin edelleen. Miten finaalitehtävät on valittu? Hyvin tietysti. Pyritään siihen, että ne on tasapuolisia ja saadaan niistä jonkinlaisia eroja sitten noille kilpailijoille, että löydetään se taitaja täältä tänäkin vuonna. Olet osa Toyota Material Handling Finland Oy:tä. Millä tavoin Toyota näkyy tässä kilpailussa? Se näkyy tässä erinäköisenä meidän mainoksina. Meidän koneet on täällä ajossa ja sitä kautta ollaan mukana. Onko teillä muun muassa Toyotan puolelta jotain korjaajaa tai jotain, jos jotain sattuu menemään vikoon? Meillä on Tampereen alueelta löytyy kyllä huoltoautoa, jos tarvitaan, että me koneet saadaan kuntoon joka tapauksessa. Että meillä on maanlaajuinen huoltosysteemi olemassa. Mikä tavoin te näette takaisin yleisesti tällaisen taitajan taitajakisan tulevaisuuden? Kyllä, henkilökohtaisesti pidän sitä ihan järkevänä tapana, että saadaan enemmän näkyvyyttä, että saadaan tätä työelämää tänne enemmän katsomaan, mitä täällä oikeasti tapahtuu. Onko vielä jotain, mitä haluaisitte erityisesti sanoa tähän taitajakisaan liittyen? Ei oikeastaan. Vieläkin saatte kunnian läpi ja löydetään se taitajan, siinähän se on. Entäpä katsojan näkökulmasta, mitä tällainen laji tarjoaa niin kuin katsojalle? Joo, en ole ollut katsojana koskaan oikein, en osaa sanoa, että varsinainen katsojana, että mitä tätä löytyisi, mutta varmaan kaikkia nykytekniikkaa, tulevaisuutta ja niin edelleen. Selvä. Tässä kaikki tällä erää. Kiitos haastattelusta. Leikataan se pois sitten.